Ja Tyyppinen teidän kanssa keskustelimme sitten ennen joulua sitten minulle ja me keskustelimme näistä rikosprosessien eri vaiheista ja selostin teille sitten silloin, että mitä nämä vaiheet ovat. Ja en niitä sitäkään nyt toistamaan, mutta että kuitenkin opastan teitä tässä jokaisessa vaiheessa, että mitä tulee tapahtumaan. Ja teillä on jokaisessa vaiheessa myös sitten oikeus kertoa mielipiteitä, jotka kannattaa. Ja minä jaan sitten teille tuolla. Ja lähdemme käsittelemään asiaa siten, että aluksi kuulemme, mitä vaatimuksia syyttäjällä on. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tyyppiselle vaaditaan rangaistusta kahdesta rikoksesta. Kohtana 1 on kiihottaminen kansanryhmää vastaan ja kohtana 2 uskonnon rikkominen. Tekoaika tuossa kiihottamisessa kansanryhmää vastaan on 19-26.7. viime vuonna paikkana Oulu. Vain kohtaa rikoslaitosta luvun 10 pykälä. Perussuomalaiset nuoret ry hallituksen puheenjohtajana toiminut Tynkkynen on julkaissut kaikkien luettavissa olevalla Facebook-sivulla oman ilmoituksen mukaan poliittisen vaikuttamisen tarkoituksessa kirjoituksia, jossa hän on tahallaan asettanut yleisön saataville ja niiden yleisön keskuuteen viestejä, joissa hän uhkaa, panettelee ja solvaa islamin uskoa tunnustavaa ihmisryhmää heidän uskonnonsa perusteella. 19.7.16 Facebookissa julkaisemassaan kirjoituksessa Tynkkynen vaatii islamin uskon kitkemistä pois Suomesta sekä islamia tunnustavien ihmisten poistamista maasta heidän uskonnonsa perusteella seuraavasti. Islam pitää kitkeä Suomesta ja lisättäköön tuohon sana pois. Se on siinä alkuperäisessä kirjoituksessa, mutta jäi tuosta teemuvuorosta epähuomiosta pois. Eli ensimmäinen lause kuuluu, islam pitää kitkeä Suomesta pois. Ajattelumaailma ei ole mahdollista kieltää, eikä sellaista Suomen kaltaisessa länsimaissa sananvapausvaltiossa pitäisikään tehdä ikinä. Sen sijaan me voimme pistää palautusautomaatin pyörimään täydellä teholla ja tyhjentää Suomen niistä ihmisistä, joilla ei ole syytä oleskella maassa. Esimerkiksi Irakin, Afganistanin ja Somalian maalinjaukset ovat muuttuneet ja meidän on tehtävä kaikkemme, että saamme yleisistä kunniakulttuurimaista tulevan väen takaisin omiensa pariin. Tynkkysen viestin mukaan kaikki tapaukset, joissa kansalaisuutta ei ole keritty saamaan, pitää katsoa läpi uudelleen ja palauttaa pikaisesti maihin, joista lähdettiin hakemaan Suomeen turvapaikkaa. Sillä ei ole väliaika tällä keritty olemaan 2 vai 4 vuotta, kaikki vaan nopeasti ulos. Islamin uskoisten ihmisten poistaminen maasta olisi Tynkkysen kirjoituksen mukaan tehtävä massiivisten siirtojen avulla. Lisäksi Tynkkynen väittää 19.7.2016 julkaisemassaan kirjoituksessa islamin uskoon opettavien muslimien Suomessa oleskelun merkitsevän terrorismin uhkaa ja yhteiskuntarauhan menettämisen vaaraa. Kaikki muslimit eivät noudata profeettansa oppeja, eivät tietenkään, mutta yhteiskuntarauhan onnistuvat viemään niin muutamat Muhammadin innoittamat vääräuskoisia kohtaan tehdyt iskut. Siksi asiaa ei tule vähätellä. Terrorismin pesiydyttyä Suomeen joudutaan muuttamaan turvallisuusjärjestelmiä ja siirtymään oikeasti valvontavaltioon. 19.7.16 julkaisemansa kirjoituksen lopussa Tynkkynen vielä uudistaa islaminuskoisten ihmisten vaarallisuutta koskevan väitteensä ja heidän uskontonsa perusteella tehtävää maasta poistamista koskevan vaatimuksensa. Mitä vähemmän Suomessa on islamin lähettiläitä, sitä parempi. Mitä vähemmän meillä on muslimeja, sitä turvallisempaa. Nyt vain palautusautomaatti hyödymään täyttä häkää ja eroon samalla islamista ennen kuin on liian myöhäistä. 24. ja 26.7.2016 Facebookissa julkaisemissaan kirjoituksessa Tynkkynen esittää väitteitä Euroopassa olevien islamin uskoa tunnustavien ihmisten ja islamin uskonnon leviämisen vaarallisuudesta muille ihmisille ja heidän elämäntavalleen. 50 vuoden päästä ihmettelet, että miksi olet edes voineet miettiä sitä, voiko islamia arvostella voimakkaasti, että naurat itselleen. Siis vain siinä tapauksessa, että islamisaatio ei ole edennyt siihen pisteeseen, mistä tutkimuslaitos juuri ennustaa. Islam on tulevaisuudessa Euroopan suurin uskonto. Silloin islamistit nauravat räkäisesti mielessä niin silmäisille syperyksille, jotka on uskaltaneet taistelua. Koska monikulturismin perusukella puolustin arvolähettiläitä, jotka kaivoittelevat kuoppaa ja kuoppaa kaivettua naapurat meitä sinne. Muslimit vaarantavat länsimaisen elämänmenoa, iskut eivät tule loppumaan. Jokaisella muslimilla on potentiaali lähteä seuraamaan Muhammadin esimerkkiä käytännössä. Sillä islamilainen maailma ei tee pesäilyä profeettansa opetuksista ja esimerkistä, sillä Muhammadia pidetään tarkoituksella arvostelun yläpuolella. Tynkkysen kirjoituksissaan islamin uskoisesta ihmisryhmästä esittämät näkemykset ovat harkittua luonteeltaan rasistista ja muukalaisvihamielistä solvaavaa ja panettelevaa vihapuhetta, joka kohdistuu yleisesti kaikkiin muslimeihin ja on omiaan herättämään halveksuntaa ja jopa uskonnolliseen suvaitsemattomuuteen perustuvaa vihaa islamin uskoista ihmisryhmää kohtaan.
nykyisen vaatimukset islamia tunnustavien ihmisten maasta poistamisesta heidän uskontonsa perusteella merkitsevät lisäksi uhkausta islamin uskoisten ryhmään kohdistettavista lainvastaisista toimenpiteistä. Tynkkysen toiminta poliittisessa järjestössä ei vähennä hänen vastuutaan. Julkiseen keskusteluun osallistuvan poliitikon on päinvastoin olennaisen tärkeää välttää ilmaisuja, jotka ovat omiaan herättämään ja ylläpitämään suvaitsevuutta. Tynkkysen käyttämät rasistiset ja stereotyyppiset ilmaisut eivät hänen väittämänsä poliittisen vaikuttamistarkoituksenkaan perusteella nauti sananvapauden suojaa, eikä niiden esittämiseen ole ollut muutakaan hyväksyttävää perusta. Ja kohtana 2 on tosiaan nimikkeen avustusrahan rikkominen. Tekoaikaisen osalta 26.7.2016 paikkana Tuusamainen Oulu, lainkohtana rikoslain 17.10. Nyt tämä ratsutus häiritsee, eli mä just äsken sanoin, että kuvaaminen pitää tapahtua äänettömästi. Pahoittelen, onko poista? No, en poista teitä, mutta saatte poistua. Perussuomalaiset nuoret ry:n hallituksen puheenjohtajana toiminut Tynkkynen on tahallaan julkisesti herjannut ja häpäissyt sitä, mitä uskonnonvapauslaissa tarkoitetut islamilaiset yhdyskunnat pitävät hyvänä julkaisemalla kaikkien luettavissa olevalla Facebook-sivullaan loukkaamistarkoituksen kirjoituksen, jossa Tynkkynen lausuu, voisi muslimit kirjoita pedofiilin profeettansa, joka antaa oikeutuksen meidän eurooppalaisten teurastamiselle vain, koska me haluaa alistua Allahille tuolle hirviölle. Kysymyksessä olevan kaltaisen koko uskontokunta ja sen pyhien kunnioituksen kohteita koskevan lausuman voimakkaasti herjaava luonne on ilmeinen myös uskontokuntaan kuulumattomia. Tynkkyselämän ilmoituksen mukaan ollut poliittisen vaikuttamisen ja länsimaisten arvojen puolustamisen tarkoitus ei ole oikeuttanut häntä esittämään Suomessa asuvien muslimien uskonnollisia vakaumuksia loukkaavaa, sisällöltään ja ilmaisutavaltaan voimakkaan herjaavaa ja häpäisevää lausumaa, eikä lausuman esittämiselle ole ollut muutakaan hyväksyttävää syytä. Tynkkysen lausuma ei myöskään edistä uskonnosta käytävää poliittista tai yhteiskunnallista keskustelua, vaan on päinvastoin omiaan herättämään ja vahvistamaan uskonnollista suvaitsemattomuutta ja ennakkoluuloja. Tynkkysen lausuma ei sen vuoksi nauti sananvapauden suojaa. Ja asiassa vaaditaan myös, että näissä syytekohdissa tarkoitetut Facebook-kirjoitukset määrättäisiin poistettavaksi yleisön saatavilta ja hävittäväksi. Siinä on tuo syytteen vahvistus. Kiitos. Ja sitten, mitä Tynkkynen vastaatte näihin syytteisiin kohdassa 1, kiistatteko vai myönnättekö tuon syytteen? Kiistän. Joo. Kohdassa 2, myönnättekö vai kiistattekö? Kiistän. En ole syyllistynyt rikokseen, en ole ryöstänyt, tappanut, tehnyt väkivaltaa, enkä kehottanut väkivaltaa. Olen kirjoittanut Facebook-kirjoituksia, joissa olen kritisoinut islamia, sekä esittäneet poliittisia näkemyksiä laittomasti maassa olevien ihmisten palauttamiseksi tehostaen laillisia jo käytössä olevia keinoja. Mikään näistä ei ole rankaistavaa. Kiitos. Sitten syyttäjä vaatii, että nämä Facebook-kirjoitukset tulisi määrätä poistettavaksi. Miten vastaatte siihen? Koen, että vastustan sitä. Ja koette, että... Niin, koen, että en ole tehnyt mitään väärää, sen vuoksi en koe, että pitäisi poistaa niitä. No niin, ja sitten on asiaesittelyvaihe, jossa tosiaan sitten asianosaisen saatte vähän laajemmin sitten perustella omia käsityksiä ja kantojanne siitä, että mistä tässä asiassa on kysymys ja syytteen saavutus. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Hyvin tiiviisti ottaen huomioon, että syytteen oikeudellinen arviointi Tynkkysen menettelystä itse asiassa on esitetty kummankin syytekohdan teonkuvauksen lopussa. Todetaan ensinnäkin tuo riidaton lähtökohta, että Tynkkynen on toiminut tuossa luottamusasemassa, minkä puheenjohtajakin häneltä tiedusteli, eli perussuomalaiset nuoret ry hallituksen puheenjohtajana, siinä mielessä siis varsin näkyvällä paikalla ja poliittiseen keskusteluun osallistuvana ja siihen vaikuttavana henkilönä. Ja tuossa asemassa on kirjoittanut nämä kirjoitukset, joiden sisältö myöskin on riidaton. Nuo teon kuvauksissa esitetyt sitaatit ovat peräisin juuri noista kirjoituksista. Syytteen keskuksen mukaan ei ole erimielisyyttä, etteivätkö kirjoitukset olisi olleet juurikin tuon sisältöisiä, kun syytteessä on esitetty. Kyse on siis puhtaasti näiden kirjoitusten sisällön, siltä osin kun on teon kuvauksissa esitetty, arvioinnista suhteessa näihin rikostunnusmerkistöihin, täyttävätkö ne kiihottamisen kansanryhmää vastaan ja uskonnon rikkomisen tunnusmerkistöt, ja syytteen puoli lähtee siitä, että näin asioita todellakin on. Ja kuten tosiaan noissa teon kuvauksissa on kummankin syytekohdan lopuksi esitetty, niin syyttäjä lähtee siitä, että
tässä nyt on ylitetty ne sananvapauden sallitut rajat. Sananvapaus ei tarkoita sitä, että voi sanoa mistä tahansa, mitä tahansa, vaan siinä on tiettyjä rajoitteita, joilla rajoitteilla pyritään suojaamaan toisaalta yksilöitä, kun ajatellaan esimerkiksi kunnianloukkaustunnusmerkistöä tai yksityiselämää loukkaavaa tiedon levittämistä. Sitten on tunnusmerkistöjä niin kuin nämä, joilla pyritään suojaamaan tiettyjä ihmisryhmiä. Ja tässä nyt sitten joutuu oikeus pohtimaan ja linjaamaan, että ovatko nämä tyyppisen kirjoittamat tekstit sananvapauden vastaisia sillä tavalla, että ne loukkaavat näitä tunnusmerkistöjä. Syytteen esityksen mukaan tässä on kyse tällaista niin sanotusta vihapuheesta ja ennen kaikkea korostan tässä vaiheessa sitä, että tämä kumpikaan tunnusmerkistö täyttyäkseen ei edellytä niin sanottua tarkoitustahallisuutta, eli edellytyksenä ei ole se, että tekijällä on pyrkimys loukata, panetella, uhata, synnyttää vihaa, vaan riittää, että tekijä sinänsä on tietoinen, että nämä kirjoitukset ovat sen luonteisia. Ja nämä sananvalinnat syytteen mielestä ovat sellaisia, että me väistämättä kyllä ovat tietoinen niiden loukkaavasta ja panettelevasta luonteesta. Oikeastaan tämä meidän asia sitten. Haluaako syyttäjä nimetä jotain todistelua asiaan? Niin puheenjohtaja, tuossahan nuo kirjoitukset oli kirjallisiksi todisteiksi merkitty. Ja vaikka niiden sisältö sinänsä nyt on riidaton, niin ehkä nyt ihan asian selvyyden vuoksi on aiheellista ne kirjallisina todisteina pitää. Varmasti tuossa kun Tynkkynen pitää asian syntymänsä ja häntä kuullaan, niin sitten viimeistään selviää, että onko nyt niiden sisältö osalta mitään riitaa. Syyttäjän käsitys on, että niiden sisällöstä riitaa ei ole, mutta kuitenkin mielestäni nuo kirjoitukset on aiheellista kirjallisiksi todisteiksi nimetä. Oikeus tätä asiaa pohtiessaan joutuu tietysti pohtimaan asiaa ja pitää pohtia asiaa nimenomaan siten, että noita kirjoituksia tarkastellaan kokonaisuutena ja suhteutetaan nämä sitaatit, mitä teonkuvauksessa on, siihen koko kirjoitukseen ja siinä mielessä on sitten aiheellista, että oikeudella kirjalliseksi todisteiksi nimeämisen kautta nuo kirjoitukset täydellisinä ovat siihen pohdinnan kohdalla. Haluatko syyttää sitä kysymyksiä sitten, vaan se henkilötodistelu yhteydessä kysymyksiä? No, mahdollisesti, mutta ei välttämättä. Sitten Tynkkynen, teidän vuoro. Saatte perustelulaitemmin tätä kantaa. Kiitos puheenjohtaja. Haluaisin aluksi kysyä, että kun nyt ensimmäistä kertaa oikeudessa tällä tavalla syytettynä ei ole hirveän tuttuja nämä käytännöt, niin tässä kohtaa, kuinka laajasti voi nyt käydä läpi sitten niin kuin ihan vaikka lause lauseelta ja kaikki nämä, mitä teonkuvauksissa on niin kuin esitetty, sekä käydä ne virheelliset väittämät, mitä koen niiden niin kuin sisältyvän, sekä myöskin muuta laajemmin kertoa näistä teonkuvaukseen liittyvistä lauseista. No, te voitte tehdä sen tässäkin yhteydessä, sitten varmaan tuossa todisteluvaiheessa, niin käydään läpi niitä kirjoituksia, niin siinäkin yhteydessä on tilaisuus niitä kommentoida, ja sittenhän teitä kuullaan, jos suostutte kuultavaksi, niin kuin ymmärtänyt, että haluatte kertoa, niin tuota, siinä yhteydessäkin voitte kertoa, että teillä on tavallaan niin tässä ne kolme tilaisuutta kertoa asiasta, että saatte itse valita, te voitte pitää lainan asiaa sitten vaikka nytkin. Joo. Miten haluatte? Kiitos puheenjohtaja, jos tuntuu, että menee liian pitkäksi, niin sitten voitte katkaista ja seuraavassa käsittelyssä jatketaan siitä, mihin jäätiin. Mutta voisin lähteä liikenteeseen, aivan kuten syyttäjä on tässä pilkkonut näitä tekstejä jonkin verran ja sijoittanut väliin omaa tekstiä ja omaa analyysiään siitä, miksi täyttäisi rikoksen tunnusmerkistöt, niin kääntämään teonkuvauksen alusta loppuun katkissa. Ja olen pilkkonut kaikki syyttäjän väitteet ja puolustaudun jokaista väittä kohtaan. Ja koska mikään ammattilainen olen tehnyt sen niin kuin yhteen muotoon, ja toivottavasti se on semmoinen, mikä pystytään ymmärtämään. Eli kun syyttäjä väittää, että uhkaa islamin uskoa tunnustavaa ihmisryhmää heidän uskontonsa perusteella, niin puolustaudun, että syyttäjän täytyy osoittaa, missä kohtaa uhkaa muslimeja. Laillisesti kielteisten turvapaikkapäätösten saaneiden palauttamisen tai palautusten tehostaminen vaatiminen ei ole laitonta eikä rangaistavaa. Tatarien, kantasuomalaisten, muslimien tai turvapaikanhakijana tulleiden muslimien palauttamista en ole edes
puhunut uskonnon perusteella missään kohtaa. Ja toistan sen, mitä myöskin esitutkintavaiheessa olen poliisille hyvin selväsanaisesti ilmoittanut jokaiseen kohtaan, missä alun perin apulaisvaltakunnan syyttäjä on kertonut, että olisi väittänyt, että uskonnon perusteella pitää poistaa, niin toistan sen, mitä olen aikaisemminkin sanonut, että ketään ei tulisi poistaa maasta uskonnon perusteella, vaikka uskonnon arvot eivät olisi yhtenevät yhteiskunnan arvoihin. Kun syyttäjä väittää, että panettelen islamin uskoa tunnustavaa ihmisryhmää heidän uskontansa perusteella, puolustaudun, että en ole panetellut muslimeja heidän uskontansa perusteella. Panetella sana tarkoittaa pahan puhumista toisesta. Tosiasioiden ääneen puhuminen uskonnosta ei ole pahan puhumista, ei varsinkaan ihmisistä pahan puhumista. Seuraavassa esimerkissä, jonka tulen antamaan, niin en rinnasta muslimeja natseihin, vaan ainoastaan yritän havainnollistaa näkemystäni logiikan tasolla. Kun esimerkiksi sanon, että natsien juutalaisia homovastaiset näkemykset eivät ole yhteensopivia länsimaisten arvojen kanssa, ei ole kyse panettelusta, eli pahan puhumisesta, vaan tosiasioiden ääneen sanomisesta. Suomen perustuslaki takaa jokaiselle oikeuden elämään sekä henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen, jonka natsit pyrkivät juutalaisilta ja esimerkiksi homoilta viemään päästessään valtaan. Ja tämän osoittaa valitettavasti hyvin raalla tavalla myöskin historia. Arvot eivät ole yhtenevät ja sen ääneen sanominen ei ole natsien panettelua. Ylen suorassa lähetyksessä suomea puhuvan imaamin lausumat siitä, että islamilaisen sharia-lain mukaan homoseksuaalisuudesta tulee rankaista kuolemalla. Tällaiset näkemykset mielestäni eivät ole yhteensopivia länsimaisten arvojen eikä Suomen perustuslain takaamien vapauksien kanssa, joten näiden asioiden esiin nostamisessa ei ole kyse panettelusta, eli pahan puhumisesta, vaan tosiasioiden ääneen sanomisesta. Ja erityisen epäyhteensopiviksi myöskin niin kuin henkilökohtaisesta näkökulmasta tällaiset islamin mukaiset opetukset ovat, koska itse kuulun seksuaalivähemmistöön ja samalla kun tällaisia opetuksia levitetään, niin ne ovat myöskin aika ikävänlaisen tulevaisuuden rakentamista myöskin minun näkökulmastani. No sitten seuraava, kun syyttäjä väittää, että solvaan islamin uskoa tunnustavaa ihmisryhmää heidän uskontansa perusteella, niin puolustaudun, että en ole solvannut muslimia heidän uskontansa perusteella. Solvata sana tarkoittaa toisen loukkaamista rajusti sanoin. Minulla on oikeus omiin mielipiteisiini sekä oikeus puolustaa koskemattomuuttani ja turvallisuuttani nyt ja tulevaisuudessa. Jos islamin kova kritisoiminen ja vastustaminen esimerkiksi sen vuoksi, että kyseinen uskonto haluaa minusta eroon homoseksuaalisuuteni vuoksi, niin jos se loukkaa jotakin muslimia, silloin mielestäni muslimien on mentävä itseensä ja tarkasteltava omia arvojaan. Jos syyttäjä väittää, että kun syyttäjä väittää, että 19.7.2016 Facebookissa julkaisemassaan niin kirjoituksessa Tynkkynen vaatii islamin uskon kitkemistä pois Suomesta, puolustaudun, että olen vaatinut islamin kitkemistä Suomesta, mikä tarkoittaa siis ajattelun, ei ihmisten kitkemistä. Islam on poliittis-uskonnollinen ideologia, joka ei mielestäni ole sovitettavissa länsimäiseen elämänmenoon, ja tämä on poliittinen mielipide. Kun syyttäjä väittää, että 19.7.2016 Facebookissa julkaisemassani kirjoituksessa vaadin islamia tunnustavien ihmisten poistamista maasta heidän uskontonsa perusteella seuraavasti, tässä on tämä sitaatti, suora sitaatti, islam pitää kitkeä Suomesta. Ajattelumaailmaa ei ole mahdollista kieltää, eikä sellaista Suomen kaltaisessa länsimaisessa sananvapausvaltiossa pitäisikään tehdä ikinä. Sen sijaan voimme pistää palautusautomaatin pyörimään täydellä teholla ja tyhjentää Suomen niistä ihmisistä, joilla ei ole syytä oleskella maassamme. Esimerkiksi Irakin, Afganistanin ja Somalian maalinjaukset ovat muuttuneet ja meidän on tehtävä kaikkemme, että saamme kyseistä kunniakulttuurin maista tulevan väen takaisin omiensa pariin.
Eli puolustaudun, että kun, kuten kirjoituksessani totean, en ole valmis ajamaan enkä edistämään sellaista lainsäädäntöä, jossa ajattelumaailma kiellettäisiin, vaikka haluaisinkin kyseisestä ajattelumaailmasta jo 2000-luvun maailmassa eroa. Ja tämän hyvin, hyvin selvästi sanoin tuossa kohtaa, tai niin kuin lausumassa, kun kirjoitin, että ajattelumaailmaa ei ole mahdollista kieltää. Se oli toteamus, mutta sen lisäksi esitti vielä mielipiteenkin, eikä sellaista Suomen kaltaisessa länsimaisessa sananvapausvaltiossa pitäisikään tehdä ikinä. Ei ole mahdollista, ja mä näkemykseni on, että ei edes pitäisi tehdä. Lisäksi tässä uudelleen tulee esille se peruslähtökohta, että haluan, että islam saadaan kitkettyä pois Suomesta. Ihmisten kitkennästä en mainitse. Samassa päivityksessä puhun myös laillisten keinojen tehostamisesta maahanmuuttopolitiikassa, jotta kielteisen päätöksen saaneet ihmiset, eli toisin sanoen laittomasti maassa olevat, saadaan Suomesta kotimaihinsa. Tämä ei ole vain Suomen lain mukaista, vaan kansainvälisen politiikan peruslähtökohta. Kun syyttäjä väittää, että islamin kitkeminen Suomesta ei ole jos syyttäjä väittää tai ajattelee, että islamin kitkeminen Suomesta ei ole julkaisukelpoinen mielipideelle, tässä kohtaa olisi tullut täyttynyt rikoksen tunnusmerkit, niin puolustaudun, että syyttäjä pitää silloin perustella, miksi jotain uskonnollispoliittista ideologiaa ei saisi vastustaa. Todistustaakka on hänellä, varsinkin kun kyseinen ideologia pyrkii eroon kaltaisista ihmisistä. Jos syyttäjä ajattelee tai tulee väittämään, että palautusautomaatin pyörimään pistäminen täydellä teholla ja Suomen tyhjentäminen niistä ihmistä, joilla ei ole syytä oleskella maassamme, ei ole julkaisukelpoinen mielipide, puolustaudun, että silloin syyttäjän pitää loogisesti vaatia myös useiden lainkohtien ja viranomaisten ohjeiden poistamista saatavilta, koska nämäkin ovat silloin kiihottamista kansanryhmää vastaan. On edelleen täysin Suomen lakien ja kansainvälisten sopimusten mukaista, että ne ihmiset, joilla ei ole syytä oleskella maassa, poistetaan maasta. Oli se ilmaisumuoto sitten, että tyhjennetään maa niistä ihmisistä, joilla ei ole lupa ollut. Mutta se ei tarkoita mitään laitonta keinoa tyhjentää, vaan ihan yksinkertaisesti, että heidät ihmiset poistetaan maasta, joilla ei ole lupa ollut. Ja se on kansainvälistä sopimusta mukaista. Jos syyttäjä ajattelee tai tulee perustelemaan sillä, että termi palautusautomaatti on rangaistava, niin puolustaudun, että kyseessä on yksinkertaisesti Migrin prosessia kuvaava kielikuvallinen termi, jonka ansiosta Facebook-kirjoituksesta ei tule niin pitkä. Termi kuvastaa, kuinka jos turvapaikanhakijalla ei ole syytä saada turvapaikkaa, hänet automaattisesti palautetaan, eli suluissa palautusautomaattamaan tästä tulee termi, takaisin Migrin prosessin kautta. Esimerkiksi Helsingin Sanomat puolestaan käyttää kielikuvallista ilmaisua, kuten sitaatissa massiivinen ilmasilta, mikä löytyy heidän artikkelistaan, vaikkei tällaistakaan konkreettisesti ole olemassa, vaan sillä tarkoitetaan sitä turvapaikanhaun prosessin osaa, jossa kielteisen päätöksen saanut henkilö lennätetään takaisin kotimaahansa. Nämä ovat siis yksinkertaisia termejä, joilla lyhennetään asiaa ja ne kuvaavat sitä asiaa. Jos syyttäjä ajattelee tai tulee väittämään, että Irakin, Afganistanin ja Somalian maalinjoisten muututtua mielipiteeni niin näiden maiden kansalaisten palautuksesta kotimaihinsa on rangaistava, niin puolustaudun, että on täysin laillinen keino tarkastaa uudelleen, onko maahan aikaisemmin tulleilla turvapaikkaa hakeneilla ihmisillä enää syytä olla Suomessa, kun lähtömaiden tilanteet eivät vaadi enää muualla turvassa olemista, vaan heidän väliaikainen oleskelunsa voidaan Suomessa päättää. Jos syyttäjä ajattelee tai tulee väittämään, että kunniakulttuuri nimikkeen käyttäminen puolestaan tässä minun tekstissäni olisi rangaistavaa tai loukkaavaa, puolustaudun, että syyttäjä on silloin faktuaalisesti väärässä, sillä kunniakulttuuri on yleinen termi, josta esimerkiksi Wikipediassa lausutaan seuraavaa. Ja nyt tulee suora sitaatti. Kulttuureja, joissa kunnia on erityisen korostunut, voidaan kutsua kunniakulttuureiksi. Kulttuureille on ominaista, että loukkaukset kostetaan välittömästi ja väkivaltaisesti ja toisten tahatonta loukkaamista vältetään tarkasti. Sitaatti kiinni. Tällaista kulttuuria esiintyy juurikin esimerkkeinä mainitussa Irakissa,
Afganistanissa ja Somaliassa. Jos syyttäjä kyseenalaistaa, että Irakin, Afganistanin ja Somalian maalinjaukset olisivat muuttuneet, puolustaudun, että syyttäjä on silloin faktuaalisesti väärässä. Hänen tulee perehtyä viime toukokuussa uudistuneisiin maalinjauksiin, josta voi lukea suoraan Migrin sivuilta. Jos syyttäjä väittää, että mielipide, sitaatessa, kaikki tapaukset, joissa kansalaisuutta ei ole keretty saamaan, pitää katsoa läpi uudelleen ja palauttaa pikaisesti maihin, joista lähdettiin hakemaan Suomen turvapaikkaa, sitaatti kiinni, jos tämä on rangaistava näkemys, puolustaudun, että kyseessä on perusteltu poliittinen vaatimus. Jos oleskelulupa on myönnetty aikana, jolloin suojelun perusteet oleskelulle Suomessa ovat täyttyneet, mutta eivät enää täyty, ei ole mitään syytä, miksi avuntarvitsijoille suunnitellun järjestelmän resursseja tulisi tuhlata ihmisiin, joilla ei ole enää tarvetta suojelua. Näin ollen ei ole mitään estettä sen vaatimiselle, että tarpeettoman ajan annetaan kulua umpeen, jonka aikana henkilö ei enää tarvitsi suojelua Suomesta, vaan päätökset voidaan ottaa uudelleen tarkasteluun jo heti. Mutta eri asia on sitten tietenkin se, että kuinka paljon meidän hallitus on valmis käyttämään resursseja tähän ja antamaan tosiaan rahoitusta Migrille, koska jo tällä hetkellä on ruuhkaa näiden uusien hakemusten käsittelyssä, mitä ei ole edes vielä käsitelty. Joka tapauksessa muuttuneiden maalinjausten perusteella vanhojen maalinjausten aikana myönnettyjen oleskelulupien päätyttyä henkilöiden tulee palata kotimaihinsa, ja tämä tulee siis tapahtumaan, vaikka niitä ei ennakko-odottaisi uudelleen tarkasteluun. Migrin linjausten mukaisesti, sitaatessa, kun aiemmin humanitaarisen suojelun perusteella oleskeluvan saaneen lupa upeutuu, hänen pitää joko poistua maasta tai hakea uutta lupaa jollakin toisella perusteella, sitaatti kiinni. Ja tämä sitaatti löytyy tosiaan Migrin sivuilta, se on Migrin linjaus. Jos syyttäjä väittää, että väitän, että islaminuskoisia pitää poistaa maasta, niin silloin puolustaudun, että olen vaatinut islamin kitkemistä Suomesta, mikä tarkoittaa siis ajattelun, ei ihmisten kitkemistä. Islami on poliittis-ulos uskonnollinen ideologia, joka ei ole sovitettavissa länsimaiseen elämänmenoon. Ja jos ihmettelette, miksi toistan tämän useampaan kertaan, se johtuu siitä, että tämä sama väite esiintyy teokuvauksessa useampaan kertaan, niin kun menen sitä eteenpäin pala palalta, niin samalla sitten joka kerta oijun sen väitteen, mikä siellä on. Valitettavasti muun muassa MTV-uutiset tämän Facebook-kirjoituksen jälkeen, niin he tekivät laajaa uutisointia siitä, jossa he väittävät nimenomaan, että vaatisin muslimia poistettavaksi maasta. Suorassa Huomenta Suomen lähetyksessä oijoin tämän väitteen ja myöskin ja muutenkin oijoin sitä väitettä, mutta valitettavasti vahinko siinä kohtaa pääsi tapahtumaan, kun maikkarista pääsi levittämään. Ja kun luin silloin näitä, kun sain kuulla nämä apulaisvaltakunnan syyttäjän kysymykset silloin esitutkintavaiheessa poliisin kanssa, niin minulle vahvasti välittyy se kuva, että hänkin on ollut tällaisen virheellisen uutisoinnin piirissä. Ja siksi tämä teonkuvaus aika useassa kohtaa koen, että siellä virheellisesti väitetään, että olisin väittänyt, että uskonnon perusteella ihmisiä pitää lähteä nappaamaan pois Suomesta. Jos syyttäjä ajattelee tai väittää, että väitän, että islaminuskoisia pitää poistaa maasta massiivisten siirtojen avulla, tai että se olisi niin kuin rangaistava mielipide, jos väitetään, niin puolustaudun, että olen vaatinut islamin kitkemistä Suomesta, mikä tarkoittaa ajattelun, ei ihmisten kitkemistä. Islam on poliittis-uskonnollinen ideologia, joka ei ole sovittavissa mielestäni länsimaiseen elämänmenoon. Massiiviset siirrot liittyvät valtavan määrän kielteisiä päätöksiä saaneiden turvapaikanhakijoiden palauttamiseen kotimaihinsa, ja heistä kaikki eivät ole muslimeja. Palauttamiset eivät ole uskontoperusteisia, eivätkä ne koskaan saa ollakaan, vaan suojelun tarveperusteisia. Ja palaan edelleen siihen, että tämä massiiviset siirrot, niin se on yksi ilmaisumuoto. Helsingin Sanomat käyttää artikkelissaan massiivista ilmasillasta, joka kuljettaa irakilaisia kotiin. Jos syyttäjä väittää, että tuon itse asiassa perustelinkin jo. Jos syyttäjä väittää, että näkemykseni, sitaatti, kaikki muslimit eivät noudata profeettansa oppeja, eivät tietenkään, mutta yhteiskuntarauhan onnistuvat viemään jo muutaman Muhammadin innoittamat vääräuskoisia kohtaan tehdyt iskut, siksi asiaa ei tule vähätellä,
sitaatti kiinni. Jos tämä sitaatti puolestaan on rangaistava, puolustaudun, että nimenomaan väitän, että kaikki muslimit eivät noudata profeettansa oppeja. Tämä on se minun väitteeni, joka sisältyy tähän Facebook-kirjoitukseen. Väite siitä, että muutama Muhammadin innoittamana tehty isku voi viedä yhteiskuntarauhan, on faktuaalisesti tosi. Ympäri Eurooppaa iskujen seurauksena on julistettu hätätiloja ja maat ovat olleet kauhupallassa. Vaikka Suomessa tällaisia iskuja ei ole vielä nähty, teot ovat vaikuttaneet jopa meidän yhteiskuntarauhaamme. Esimerkiksi viime joulurauha jouduttiin poikkeuksellisesti julistamaan Turussa puolustusvoimien rekkojen suojatessa väkijoukkoa. Ja tällaista asiaa en olisi ikinä voinut kuvitella, että tapahtuu Suomessa, mutta tämä on se suunta, mihin olemme menossa, koska näitä iskuja on alkanut tapahtumaan. Ympäri Eurooppaa yhteiskuntarauha on järkkynyt ja maihin on julistettu hätätila. Jos syyttäjä väittää, että näkemykseni sitaatti terrorismin pesityttyä Suomeen joudutaan muuttamaan turvallisuusjärjestelmiä ja siirtymään oikeasti valvontavaltion sitaatti kiinni, jos tämä sitaatti tai näkemys on rangaistava, puolustaudun, että analyysini pohjautuu nähtävillä olevaan kehitykseen. Jo muualla tapahtuneiden iskujen perusteella on jouduttu muuttamaan turvallisuusjärjestelyjä. Itse osallistuin tuolla Helsingissä Charlie Hebdon pilapiirtäjän luentotilaisuuteen, missä hän oli kutsuttuna muutamia muitakin luennoitsijoita. Ja tämä luentotilaisuus, niin se jouduttiin turvaamaan poliisiautoin ja sisälle mentiin metallinpaljastimien läpi. Vaikka normaalisti Suomessa meillä ei luentotilaisuuksiin mennä tällä tavalla. Toisena esimerkkinä voisin ottaa viime joulurauhan julistamisen, joka jouduttiin poikkeuksellisesti suorittamaan Turussa puolustusvoimien rekkojen suojatessa väkijoukkoa. Turvallisuusjärjestelmiä ja järjestelyjä joudutaan analyysini mukaan muuttamaan enemmän siinä vaiheessa, kun ensimmäinen terroristi-isku nähdään Suomessa. Siellä ja muualla nähdyt iskut ovat vaikuttaneet turvallisuusjärjestelyimme ja valvontaan. Ja Suomen turvallisuusviranomaisten mukaan heidänkin näkemyksensä tämmöinen isku on todennäköinen, että se tulee Suomeen. Jos syyttäjä väittää, että näkemykseni, mitä vähemmän Suomessa on islamin lähettiläitä, se on sitä parempi, on rangaistava. Jos tämä näkemys, minkä olen kirjoittanut, jos se on syyttäjän mielestä rangaistava, niin puolustaudun, että koen tulevaisuuteni valoisammaksi, jos Suomessa ei ole niin paljon ideologian edistämistä, jonka mukaan minun osani olisi kuolemantuomio. Jos syyttäjä väittää, että puolestaan näkemykseni sitaatti, mitä vähemmän meillä on muslimeja, sitä turvallisempaa sitaatti kiinni, jos tämä on rangaistava, niin puolustaudun, että koska terrori-iskujen tekijät eurooppalaisessa kontekstissamme ovat olleet murskaprosentein muslimeja, väite on faktuaalisesti tosi, eikä siksi voi olla rangaistava. Lausumaa ei kuitenkaan voi kääntää mielivaltaisesti väkisin niin päin, että iso osa muslimeista olisi turvallisuusuhka. Näin ei missään tapauksessa saa tehdä, koska niin en ole sanonut, eikä sitä saa kääntää niin päin. Koska muslimien keskuudesta ei pystytä osoittamaan sitä ryhmää, joka on radikalisoitumisvaarassa tai jo radikalisoitunut, voidaan ajatella ainoastaan, että näitä henkilöitä on tietty määrittelemätön prosenttilukema koko muslimiväestöstä. Näin ollen tuo riskiyksilöiden määrä kasvaa, kun muslimiväestön määrä kasvaa. Ja esimerkiksi uutiskanava CNN, amerikkalainen uutiskanava, laski jo vuonna 2014, että joka 1400 muslimi Suomessa lähtee taistelemaan ISISin riveihin, mikä on uutisen mukaan maailman korkeimpia radikalisoitumislukemia muslimiväestöön suhteutettuna. Eli Suomi on tässä kärjessä. Tähän lukemaan eivät edes sisälly ne yksilöt, jotka radikalisoituvat, mutta ovat vielä Suomessa. Maassamme paljon uutisoitu porilainen muslimi, joka uhkasi tappaa nykyisen ulkoministerimme. Hän paljastui ihan oikeasti ISISin riveihin lähteneeksi taistelijaksi ja Iltalehti uutisoi tästä näkyvästi ja useammat lehdet uutisoivat tästä. Ja jos Suomen muslimien radikalisoitumislukua verrataan Suomen luterilaisen väestöön, se tarkoittaisi, että laskin tämän itse, 2856 kristittyä alkaisi Suomessa tappamaan Jeesuksen nimessä tai lähtisivät tappamaan Jeesuksen nimessä.
Tämä varmasti herättäisi myrskyisen kritiikin aallon kristinuskoa kohtaan, ja se olisi kaikkien mielestä oikeutettua tämä kovakin kritiikki. Nyt ihmettelen sitä, että kun sama karmea radikalisoitumistodennäköisyys toteutuu tällä hetkellä muslimien kohdalla ihan tilastollisestikin, miksi se on yhtäkkiä ymmärrettävä ja miksi se ei ansaitse osakseen kovaakin kritiikkiä? Vaikka muslimeista esittämäni fakta tilastollisesti on ikävää kuultavaa, faktan esittäminen ja siitä johtopäätöksen tekeminen ei voi olla Suomen kaltaisessa oikeusvaltiossa rangaistavaa sillä perusteella, että se on ikävä kuulla. Jos syyttäjä väittää, että näkemykseni nyt vain palautusautomaatti pyörimään täyttä häkkää ja eroon samalla islamista ennen kuin on liian myöhäistä, sitaatti kiinni, jos tämä on rangaistavaa, puolustaudun, että lausumassa ei ole mitään väärää. Islamin ajattelun osuus Suomessa vähenee kielteisten turvapaikkapäätösten myötä, sillä suurin osa tulijoista on tullut islamilaista maista, mutta päätöksiä ei tehdä, enkä ole vaatinut niitä tehtävän uskonnon perusteella. Jos syyttäjä väittää, että arvioni siitä, että jos islam ottaa yliotteen Euroopassa, sitaatti, islamit nauravat räkäisesti meille sinisilmäisille typeryksille, jotka emme uskaltaneet taistella, koska monikulttuurismin verukkeella puolustimme arvolähettiläitä, jotka kaivoivat meille kuoppaa ja kuopan kaivettuaan ampuvat meitä sinne, sitaatti kiinni. Jos tämä näkemys on rangaistava, niin puolustaudun, että ilmaisuni näkemästäni tulevaisuuden kuvasta on kielikuvallinen. Joskin Euroopan ulkopuolella vääräuskoisia todella myös konkreettisesti teloitetaan brutaalisti. Kielikuvallisen ilmaisun takana on teoreettinen ajatus siitä, että jos islam ottaisi länsimaissa yliotteen, joutuisimme kärsimään tilanteesta, jossa meidän täytyisi sopeutua meille vastakkaisiin arvoihin. Tästä on tullut sitten mun siinä loppupuheenvuorossa ihan konkreettinen esimerkki, millä tavalla ihan oikeastikin ollaan sitten jouduttu sopeutumaan tällaisiin vastakkaisiin arvoihin ja myöskin karulla tavalla omassa elämässä. Jos syyttäjä väittää, että näkemykseni muslimit vaarantavat länsimaisen elämänmenon, sitaatti kiinni, jos tämä on rangaistava, puolustaudun, että eläinten kärsimys teurastaminen, poikien kehonsa itsemääräämisoikeuden menettäminen sukuelinten suhteen, naisten heikentynyt asema, kunniamurhat ja homoseksuaalinen kiihtyvä vaino tulevat arkipäiväisemmiksi islamisaation edetessä. Ja kaikki edellä mainitsemani asiat ovat mielestäni länsimaiselle elämänmenolle vastakkaisia. Turvallisuusnäkökulma puolestaan on ihan oma lukunsa. Terrori-iskujen tekijät eurooppalaisessa kontekstissamme ovat olleet murskaprosentein muslimeja. Väite on faktuaalisesti tosi. Lausumaa ei voi kuitenkaan kääntää mielivaltaisesti väkisin niin päin, että iso osa muslimeista olisi turvallisuusuhka. Nyt voisin tässä kohtaa toistaa tuon edellisen tai muutama pykälä sitten esittämäni CNN-tilaston ja todistuksen tästä turvallisuusuhasta ihan radikalisoitumistodennäköisyytenä, mutta jätän sen ajan säästämiseksi tekemättä. Mutta tässä kohtaa myöskin tämä näkemys olisi perusteltu esittää, tai perustelu olisi perusteltu esittää. Jos syyttäjä väittää, että näkemykseni, sitaatti, iskut eivät tule loppumaan, sitaatti kiinni, jos tämä on rangaistava, puolustaudun, että väitteeni on faktuaalisesti tosi, eikä se voi olla siksi rangaistava. Iskujen määrä kohoaa koko ajan ja lista on tänä päivänä jo pitkä ja sen me kaikki tiedämme valitettavasti. Jos syyttäjä väittää, että näkemykseni, jokaisella muslimilla on potentiaali lähteä seuraamaan Muhammedin esimerkkiä käytännössä, sillä islamilainen maailma ei tee pesäeroa profeettansa opetuksista ja esimerkistä, sillä Muhammedia pidetään tarkoituksella arvostelun yläpuolella, sitaatti kiinni. Jos tämä näkemys on rangaistava, puolustaudun, että lausuma on täysin totta. Jokaisella muslimilla on potentiaali lähteä seuraamaan Muhammedin esimerkkiä, joka levitti omana aikanaan uskontoaan miekalla. Moni muslimi onkin jo lähtenyt seuraamaan tätä väkivallan esimerkkiä, ja sen vuoksi Eurooppa on ollut niin sekaisin, mitä se on lähiaikoina ollut. Lausumaa sen sijaan ei voi kääntää mielivaltaisesti tarkoittamaan, että esimerkiksi olisin sanonut, että iso osa muslimeista lähtisi seuraamaan Muhammadin väkivaltaista esimerkkiä käytännössä.
Lausumassa selvästi puhutaan siitä, että Muhammadin kannattajat ovat potentiaalista kohderyhmää lähtemään toimimaan tavoilla, joilla Muhammad toimi ja minkälaisen esimerkin hän elämässään antoi. Jos syyttäjä väittää, että esittämäni näkemykset ovat harkittua tekstiä, totean, että olen syyttäjän kanssa tässä kohtaa pääosin samaa mieltä. Olen joutunut harkitsemaan tarkkaan, miten islamia kritisoin siinä tilanteessa, kun sen parissa tapetaan eurooppalaisia sisariani ja veljiäni. Näin päin asian ei pitäisi olla, mutta niin se on. Ja sen vuoksi joudun katsomaan joka kerta, moneen kertaan kirjoittaessani maahanmuutosta ja islamista, että kirjoitukseni ei ylitä rikoslain kiihotuspykälän rajaa, jonka koen olevan aika tulkinnanvarainen tänä päivänä. Tuo pykälä on kuin kuminauhapykälä, jota voi venyttää hyvinkin pitkälle, sillä se ei ole tarkkarajainen ja siksi minun on pitänyt olla hyvin varovainen. Näyttää kuitenkin siltä, että nyt sen käyttöä venytetään ja ollaan jälleen venyttämässä uusiin pituksiin, mitä apulaisvaltakunnan syyttäjä laatimaa teonkuvausta lueskeli. Jos syyttäjä väittää, että esittämäni näkemykset ovat luonteeltaan rasistista, puolustaudun, että muslimi ei ole rotu, vaan islamia kannattava ja lähes jokaista kansallisuudesta löytyvä valtava porukka. Jos syyttäjä väittää, että esittämäni näkemykset ovat muukalaisvihamielistä, puolustaudun, että syyttäjän teksteilleni väittämän motiivi on mahdoton, sillä jos olisi muukalaisvihamielinen ja kirjoittaisin sen mukaista tekstiä, ystäväpiirini ei koostuisi silloin ulkomaalaista. Tässä kohtaa voisin ottaa blogikirjoituksia, niin esiin alkaa lukemaan niistä, mutta säästän aikaa. Jos tänään päädytte tekemään sellaisen ratkaisun, että tulee tuomio, niin joudun kyllä sitten todennäköisesti tulevaisuudessa kutsumaan ihan kavereita paikalle ja myöskin tältä osin todistamaan tämän kohdan. En ole rasistinen eikä muukalaisvihainen ihminen, muuten voisi olla heidän kanssaan, tämä on mahdoton yhtälö. Jos syyttäjä väittää, että esittämäni näkemykset ovat vihapuhetta, joka kohdistuu yleisesti kaikkiin muslimeihin, puolustaudun, että kritiikkini islamia kohtaan tai kaikkien tiedossa olevien tilastojen osoittamien faktojen äänen sanominen ei ole vihapuhetta. Siitä minä pidän kiinni, varsinkin poliitikkona. Päinvastoin, minun kaltaisen ihmisen on hyvin luonnollista kritisoida islamia, sillä sen opetukset pyrkivät rajoittamaan elämääni, varsinkin jos islam saa yliotteen yhteiskunnasta, niin kuin monen yhteiskunnan kohdalla on käynyt. Ja tässä kohtaa haluaisin muistuttaa vielä esimerkiksi vaikkapa Iranista ja Afganistanista, joissa vielä 1970-luvulla naiset saivat pukeutua vapaasti, mutta islamin ottaessa ylivallan yhteiskunnasta. Sen jälkeen me tiedämme sen surullisen tarinan, joka tarkoittaa jopa länsimaisten kohdalla sitä, että me kuulitte varmaan uutista, että kun presidentti Sauli Niinistö ja hänen puolisonsa Jenni Haukia vierailevat siellä, jopa meidän maan kansalaisen naisen täytyy hunnuttaa itsensä, kun hän meni siihen maahan. Näin ei ollut aikana. Jos syyttäjä väittää, että esittämäni näkemykset ovat omia herättämään halveksuntaa ja jopa uskonnolliseen suvaitsemattomuuteen perustuvaa vihaa islaminuskoista ihmisryhmää kohtaan, puolustaudun, että kielteiset näkemykseni islamin ihmisoikeuksia polkevista arvoista ja opetuksista eivät aiheuta halveksuntaa, suvaitsemattomuutta tai vihaa, vaan jos jokin asia tällaista aiheuttaa, niin kyllä kyseessä ovat nimenomaan islamin ihmisoikeuksia polkevat arvot ja opetukset. Ei se, että minä sanon ääneen. Jos syyttäjä väittää, että vaatisin islamia tunnustavien ihmisten maasta poistamista heidän uskontonsa perusteella, ja tämä merkitsisi uhkausta islamin uskoisten ryhmään kohdistettavista lainvastaisista toimenpiteistä, niin puolustaudun, että olen jo aikaisemmin kertonut, etten vaadi ihmisiä poistettavan uskonnon perusteella, enkä myöskään lainvastaisia toimenpiteitä kohdistettavaksi heihin. Tässä kohtaa haluaisin, että syyttäjä ihan nimeltä mainitsee, mitä ovat ne lainvastaiset toimenpiteet, mistä hän kohdallani teonkuvauksissa puhuu. Jos syyttäjä väittää, että Migrin käytäntöjen tehostaminen olisi lainvastainen toimenpide, puolustaudun, että kyseessä on poliittinen vaatimus, joka on samalla resurssikysymys. Jos Suomen hallitus saadaan myöntämään Migrille suurempi budjetti, toimintaa ja käytäntöjä voidaan tehostaa.
Jos syyttäjä väittää, että vaikka mikään yksittäisistä kirjoituksista tai niiden kohdista ei lopulta täyttäisi rikoksen tunnusmerkkejä, mutta tämä kokonaisuus täyttää rikoksen tunnusmerkit. Itse näin olin ymmärtävinä, niin että syyttäjä tässä sanoi, että kokonaisuutena tarkastellen, niin puolustaudun, että kokonaisuus ei voi täyttää rikoksen tunnusmerkkejä, jos kokonaisuuden yksittäiset kohdat eivät täytä rikoksen tunnusmerkkejä. Ja nyt tässä pyrin käymään tämän pitkän selostuksen aikana kaikki kohdat läpi ja osoittamaan, että ne eivät täytä rikoksen tunnusmerkkejä, ja kun ne eivät täytä, niin myöskin kokonaisuutena ei ole mahdollista, että se täyttäisi, koska yksittäiset kohdat eivät täytä. Ja kiitän tästä mahdollisuudesta, että olen saanut käydä näin huolellisesti läpi tämän syytteen kiehtomista kansanryhmää kohtaan. Se oli siinä se osuus. Käynkö nyt tuon syytteen uskonrauhan rikkomisesta? Okei, kiitoksia paljon puheenjohtaja. Jos syyttäjä väittää, että olen herjannut ja häpäissyt sitä, mitä uskonnonvapauslaissa tarkoitetut islamilaiset yhdyskunnat pitävät pyhänä, puolustaudun, että syyttäjän on tarkennettava, mikä on ollut herjaavaa tai häpäisevää. Jos syyttäjä väittää, että motiivini on ollut loukkaamistarkoitus, puolustaudun, että motiivini ei ole ollut loukkaamistarkoitus. Eri uskonnoissa toisten jumalia nimitetään epäjumaliksi. Ja se on aivan normaalia ja kuuluu uskonnonvapauden ja uskonnon harjoittamisen vapauden piiriin. Minulle kristittynä Allah saa aivan vapaasti olla hirviö, mutta voisin kutsua sitä uskontojen kontekstissa vieläkin vahvemmalla termillä, joka on epäjumala, millä olen tottunut kuulemaan siihen viitattavan omassa seurakunnassani, niin kuin muissakin seurakunnissa viitattavan. Epäjumala on huomattavasti vahvempi ilmaisu islamin jumalasta kuin pelkästään hirviö. Epäjumala vie sen jumaluuden arvon kokonaan tältä toisen vieraan uskonnon jumalalta. Mutta tämä on uskonnoille hyvin tyypillistä, että eri uskonnoissa ajatellaan, että muiden uskontojen jumalat ovat epäjumala. Siksi voisi myöskin tämmöistä ilmaisua käyttää. Mutta se on vahvempi ilmaisu kuin mitä esimerkiksi hirviöilmaisu on. Jos syyttäjä väittää, että kysymysmuotoilu, mikä minulla tässä teokuvauksessa on, niin jos se olisi rangaistavaa, niin puolustaudun, että syyttäjän pitää tarkentaa, miksi kysymyksen esittäminen olisi rangaistavaa, varsinkin kysymyksen, jonka päämääränä on, että muslimit voisivat tuomita väkivallan esimerkkinä antaneen profeettansa, mistä voisi olla vain hyötyä. Mä koen, että islamin parissa pitäisi tapahtua reformaatio, se kriittisyys pitäisi alkaa samalla tavalla, kuten kristinuskossa tapahtui. Kristinuskonkaan suhteessa reformaatio ei ole valmis. Ihmisoikeudet edistyvät koko ajan kristinuskon parissa, mutta isolla tasolla tällainen reformaatio tapahtui, ja se tapahtui sitä kautta, kun alettiin olemaan kriittisiä niitä omia käytäntöjä kohtaan, ja myöskin sitä kamalaa paavi-instituutiota kohtaan, minkä kautta määrättiin ihmisiä tekemään hirveyksiä, kerättiin rahaa anekaupan kautta, väitettiin, että rahalla ostamalla saa kiirastulosta sielunsa nopeammin pois ja niin edespäin pois. Martti Luther hyvin kovin sanoin arvosteli paavia ja sen aikaista katolista kirkkoa, ja siitä lähti reformaatio. Toivon todella, että tällainen reformaatio voisi tapahtua myöskin islamin parissa. Jos syyttäjä väittää, että kysymyksen sisällä olevan faktan ääneen sanominen, että islamin profeetta Muhammad oli pedofiili, on rangaistavaa, niin puolustaudun, että historiaa ei kirjoiteta uusiksi minkään uskonnon vuoksi. Ja historian faktoista puhumisen pitää olla sallittua. Muhammadilla oli 9-vuotias vaimo, ja meillä Suomessa tällaista nimitetään pedofiliaksi, uskoi sitten lentävään spagettihirviöön tai Allahiin. Jos syyttäjä väittää, että kysymyksen sisällä olevan faktan äänen sanominen, että Muhammad antaa oikeutuksen eurooppalaisten teurastamiselle, jos tämä on rangaistavaa, niin puolustaudun, että Koranissa käsketään ihan suoraan taistelemaan vääräuskoisia vastaan. Ja en hirveän usein julkisesti lue Korania, mutta tulee tässäkin nyt tässä tehtyä. Ja otan teille täältä ihan lyhyen esimerkin. Muistutan, että islamin parissa kristinusko, niin kuin monesti juutalaisuudenkin parissa kristinusko, mielletään monijumalaisena uskontona juuri sen vuoksi, että meillä Jumala on kolmiyhteinen, isä, poika ja pyhä henki.
mitä ei voida taas samalla tavalla ymmärtää islamin parissa, että jumalana voisi olla tällainen, vaan puhutaan monesti monijumalaisuudesta, koska silloin nähdään, että siinä on kolme jumalaa. Mutta nyt meidän tämän varsinaiseen tekstiin, joka löytyy Koranista, 9. suurasta. Julista uskottomille sanomaa tuskallisesta rangaistuksesta, paitsi niille monijumalaisista, joiden kanssa te olette tehneet liiton ja jotka eivät riko sitä vähimmässäkään määrin, eivätkä auta ketään teitä vastaan. Pitäkää liitto heidän kanssaan määräaikaan asti. Jumala rakastaa hurskaita. Kun rauhoitetut kuukaudet ovat kuluneet, surmatkaa monijumalaisia, missä heitä tapaattekin. Vangitkaa ja saartakaa heidät ja väijykää heitä kaikkialla. Mutta jos he katuvat, pitävät rukouksensa ja antavat almoja, antakaa heidän mennä rauhassa. Ja tämä valitettavasti nyt tänä päivänä, kun pyhä sota jihad vaan yltyy Euroopassa, niin tämä valitettavasti tämä kuvaus pitää jo paikkansa. Meille on julistettu Eurooppaan tuskallinen rangaistus, ja islamisteja on kehotettu ympäri Eurooppaa tekemään iskuja monilla näkyvillä julkisilla paikoilla, varsinkin semmoisilla, mihin kokoontuu hyvin paljon ihmisiä. Ja eurooppalaisia on surmattu valtavasti. Missä vain heitä tapaattikin, vangitkaa, saartakaa heidät, väijykää heitä kaikkialla. Jos syyttäjä väittää, että Allahin kutsuminen hirviöksi on rangaistavaa, niin puolustaudun, että eri uskonnoissa toisten jumalia nimitetään epäjumaliksi, ja se on aivan normaalia ja kuuluu uskonnonvapauden piiriin. Minulle kristittynä Allah saa aivan vapaasti olla hirviö, mutta voisin kutsua sitä uskontojen kontekstissa vielä vahvemmallakin termillä epäjumala, millä olen tottunut kuulemaan siihen viitattavan seurakunnissani. Jos syyttää väittää, että kysymykseni luonne on voimakkaasti herjaava, puolustaudun, että tekeekö faktan mainitseminen syyttäjän mielestä kysymykseni herjaavaksi. Jos syyttäjä väittää, että kysymykseni häpäisee Suomessa asuvien muslimien vakaumusta, puolustaudun, että syyttäjän on osoitettava, millä tavalla kysymykseni häpäisee Suomessa asuvia muslimeja. Se, että Muhammadilla oli 9-vuotias tyttö vaimona, on Muhammadin ihan oma häpeä. Jos syyttäjä väittää, että lausumani ei edistä uskonnoista käytävää poliittista keskustelua ja sen vuoksi on rangaistavaa, niin puolustaudun, että lausumani ovat nimenomaan edistäneet uskonnoista käytävää keskustelua. Tämä koko oikeudenkäyntikin liittyy siihen keskusteluun. Uskonnoista käytävän keskustelun onnistuneena päämääränä ei tule pitää sitä, että kaikki mitä niiden parissa tapahtuu on lopulta kaikkien ihmisten mielestä fine. Niin kuin englanniksi fine, eli niin kuin ok. Jos syyttäjä väittää, että lausumani ei edistä uskonnoista käytävää yhteiskunnallista keskustelua ja olisi siksi rangaistavaa, puolustaudun, että lausumani ovat nimenomaan edistäneet uskonnoista käytävää keskustelua. Tämä koko oikeudenkäyntikin liittyy siihen keskusteluun, ja tuolla netin äärellä on valtava määrä ihmisiä tällä hetkellä katsomassa. Olen kiitollinen siitä, että se kuvauslupa saatiin. Uskonnosta käytävän yhteiskunnallisen keskustelun onnistuneena päämääränä ei tule pitää sitä, että kaikki, mitä niiden parissa tapahtuu, on lopulta kaikkien mielestä ihan fine tai ok. Jos syyttäjä väittää, että lausumani on omiaan herättämään ja vahvistamaan uskonnollista suvaitsemaisuutta ja ennakkoluuloja, puolustaudun, että jos toiset eivät suvaitse sinua, tapahtui se uskonnon tai jonkin muun ideologian silmissä tai kautta, sinulla ei ole mitään velvoitetta suvaita sellaista. Tässä oli käytynä läpi nyt laajemmin tämä syyte uskonrauhan rikkomisesta, ja kiitän, että sain käydä nämä läpi, vaikka oli varmasti puuduttavaa kuultavaa, mutta yritin käydä hyvin tarkkaan purkaa läpi sen kaiken, mitä teokuvauksessa oltiin kirjoitettu. Kiitoksia. Oliko teillä jotain todistelua, oletteko esittää jotain kirjallisia todisteita? Mitä se tarkoittaa? Että johon haluatte vedota tavallaan näiden kiistämisen perusteeksi. Onko tarkoittaa? Onko tämä vain oikeudellista arviointia teidän mielestä? Että nämä päätä olla riikattomia nämä, miten nämä kirjoitukset pitää siellä pystyvissä. Niitähän käydään mitä. Nyt täytyy pyytää, anteeksi, toimii amatööri. Voitteko selittää, mitä tarkoittaa nyt nämä
termit käytitte, että haluanko antaa kirjallisia todisteita, ovatko nämä riidattomia? Niin, eli nämä kirjoitukset, mitä tähän on kirjoitettu näihin teonkuvauksiin, että mitä olisitte kirjoittanut Facebookiin, niin ne siis pitää paikkansa, että näin olette kirjoittanut, mä ymmärsin näin teonkuvauksista, että tavallaan sitä ei tarvitse. Ei tarvitse todistella. Sen olen jo esitutkintavaiheessa kaikkien näiden kirjoitusten osalta niin sanonut, että nämä ovat minun kirjoituksiani, joskin niitä on toki pätkitty sieltä ja mielivaltaisesti sitten tehty merkityksiä niille sitä kautta, mutta ne ovat kaikki minun kirjoituksiani. Pyrin osoittamaan, että miksi syyttäjä on nyt niin kuin tulkinut niitä väärin ja sen vuoksi ne täyttäisivät sen rikoksen tunnusmerkistä. Joo. Kuulemme kohta teitä sitten vielä todistelutarkoituksessa, jos on tarpeen, mutta lähdetään nyt sitten seuraavaan vaiheeseen, eli todisteluvaiheeseen, ja käydään läpi nuo kirjalliset todisteet, ja niitä on nyt sitten nämä syyttäjän nimeämä Facebook-kirjoitukset 19.7.2014 ja 26.7.2016, ja ne löytyvät sitten oikeudenkäyntiaineistosta, niin sieltä lisätutkinta pöytäkirjasta, kun se on tehty köhennys syyttäjä sitten, niin niissä pitää kiinnittää huomioon. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tosiaan, niin kuin tässä on ilmennyt, niin on riidatonta, että Tynkkynen nämä kirjoitukset kirjoittaa, on riidaton on myöskin kirjoitusten sisältö, mutta jotta tosiaan oikeus voisi pohtia niitä kirjoituksia kokonaisuutena, niin sen takia ne nyt sitten on syytä kirjallisiksi todisteiksi nimetä, jotta voidaan havainnoida, että mikä on noiden teonkuvauksessa esiintyvien sitaattien suhde siihen kunkin kirjoituksen kokonaisuuteen. Joitakin tällaisia yksittäisiä niin sanottuja nostoja näistä kirjoituksista teen sellaisia, jotka syyttäjän mielestä nimenomaan luovat sen tietynlaisen vaikutelman, saavat tietynlaisia merkityssisältöjä. Eli jos lähdetään tuosta ihan ensimmäisen kirjoituksen alusta, joka alkaa virkkeellä islam pitää kitkeä Suomesta pois. Jos esitetään tällainen lausuma, että islam pitää kitkeä Suomesta pois, niin kyllähän tuosta lukijalla väistämättä tulee sellainen ajatus, että sehän ei voi tapahtua muuten kuin poistamalla täältä ihmiset, joiden uskonto on islam. Sitten kun tuo virke yhdistyy tuohon, miten tuo teksti jatkuu, eli siinä hieman myöhemmin todetaan, että voimme pistää palautusautomaatin pyörimään täydellä teholla ja tyhjentää Suomen niistä ihmistä, joilla ei ole syytä oleskella maassamme, niin tämä virkehän yhdistyy väistämättä sitten tuohon ensimmäiseen virkeeseen, jossa todetaan, että islam pitää kitkeä Suomesta pois, niin kyllähän tästä väistämättä tulee sitten sellainen käsitys, että halutaan poistaa Suomesta, tyhjentää Suomi ihmisiä, joilla on syytä oleskella maassamme, ja ne ihmiset, joilla ei ole oikeutta oleskella maassamme, muslimit ovat sellaisia ihmisiä. Näin syyttäjä tämän käsittää, ja on sitä mieltä, että sellainen käsitys tästä tulee. No sitten oikeastaan se toinen, minkä tästä kirjoituksesta ensimmäistä kirjoituksesta haluan erityisesti nostaa esiin tuolla toisella sivulla viimeisessä kappaleessa, jossa todetaan, että mitä vähemmän Suomessa islamin lähettiläitä, sitä parempi, mitä vähemmän meillä on muslimeja, sitä turvallisempaa. Nyt vain se palautusautomaatti pyörimään täyttää käydä erottamalla islamista ennen kuin on liian myöhäistä. Kun lukija on lähtenyt tätä kirjoitusta lukemaan, kun muistetaan tuo, mitä tuossa alussa todettiin, ja kirjoitus loppuu sitten tällaiseen nimellistä, niin tämä vain vahvistaa sitä kuvaa, että tässä nyt halutaan nimenomaan sitten poistaa islamin uskoa tunnustavat ihmiset Suomesta, ja nimenomaan kollektiivina kaikki islamin uskoa tunnustavat ihmiset. No sitten, jos mennään eteenpäin. Oliko tässä välissä, voisi antaa Tynkkyselle puheenvuoro tästä 19.7. oliko syyttäjällä siitä kirjoituksesta vielä? Ei. Joo, eli siltä osin saatte kommentoida. Kiitos puheenjohtaja. Valitettavasti tässä jälleen kerran toistui se virheellinen väittämä, että haluaisin, että ihmisiä poistettaisiin uskonnon perusteella ja syyttäjän muotoilussa niin, että islam saataisiin kitkettyä ainoastaan niin, että poistetaan ne ihmiset maasta. Ja olen hyvin monta kertaa mielestäni tämän istunnon aikana todennut sen, että se ei mielestäni ole vaihtoehto.
Sen sijaan toivon, että islamin parissa tapahtuu reformaatio. Me puhumme koulussa hyvin avoimesti siitä, että mitkä ovat meidän arvomme, ja pyrimme lievittämään sitä poliittis-ideologista ajattelua, mitä islam on. Syyttäjähän puhuu tässä teksteissä islamin uskosta. Minä puhun islamista näissä teksteissä. Se termi, mitä tuolla käytetään, on islam. Ja se on nimenomaan poliittis-ideologinen uskonto. Se on enemmän kuin vain uskonto. Ja kaikki, mitä siihen kuuluu, esimerkiksi islamilainen sharia-laki, niin en missään nimessä halua, että se tulee toteutumaan Suomessa. Se on osa sitä, mitä haluan, että Suomesta tullaan kitkemään. Se on poliittinen tavoite. Esimerkiksi kokoomuksen entinen kansanedustaja Kimmo Sasi on ehdottanut, että sharia voitaisiin osittain alkaa noudattamaan Suomessa. Minä taas näen, että ei missään nimessä. Ja tämä on niin kuin ehdottomasti kokonaisuus, johon pitää kaikkiin osiin puuttua kaikilla tasoilla. Oli kyse tästä sharialaista erilaista oikeuskäytännöistä, mitä muslimin parissa voisi tapahtua, tai sitten niistä syrjivistä käytännöistä, mitä esimerkiksi perheessä voisi tapahtua, mitä esimerkiksi luokanopettaja taustalla, niin tiedän, että perheessä tapahtuu lasten suhteen, miten kohdellaan tyttöjä ja poikia, minkälaisissa erityisisämissä ovat. Eli islam on enemmän kuin vain islamin usko, se on poliittis-ideologinen kokonaisuus, ja sen toivon, että se kitketään. Ja nyt tässä kohtaa puolustaudun vielä sillä tavalla, että teen selväksi, että jälleen kerran en vertaa nyt sillä tavalla, että muslimit ovat natseja, ja pyydän, että niin ei myöskään ajatella, kun se nyt sanon ääneen, että näin en tarkoita. Mutta kun olen myöskin poliittisesti vaatinut sitä, että haluan natsismin pois Suomesta, niin se ei tarkoita sitä, että ihmiset, jotka ajattelevat kansallissosialistisesti, että toivoisin, että heidät poistetaan Suomesta. Syyttäjän, jos mennään niin kuin loogisesti, rehellisesti, niin silloin syyttäjän pitäisi myöskin näiden vaatimusten kohdalla todeta, että minä haluaisin, että jos ihminen ajattelee kansallissosialistisesti, niin hänet silloin pitää poistaa maasta. Mutta näin minä en ajattele. Mutta sen sijaan me voidaan puuttua siihen ajatteluun, me voidaan puhua niistä arvoista, mitä meillä on. Ja äärimmäisissä tapauksissa, jos se toiminta menee yli, niin me voidaan jopa kieltää sellainen toiminta. Ja minun edustamani nuorisojärjestö Perussuomalaiset Nuoret on esittänyt, että SVL pitää lakkauttaa sen vuoksi, että sen parissa on tapahtunut väkivaltaa. Otan vain tämän esimerkkinä. Jos puolestaan islamin parissa alkaisi tapahtumaan tällaista Suomessa laajamittaisemmin, niin voitaisiin tehdä toimenpiteitä sen suhteen. Tanskassa esimerkiksi on tehty näiden moskeiden suhteen toimenpiteitä, koska siellä on havaittu tällaista laitonta toimintaa. Kiitos. Sitten oli 24. heinäkuuta, mitä siitä? Suhteella ei siitä mitään erityistä esille otettavaa yksityiskohtaa ole. Se liittyy tuohon edelliseen ja sitten tuohon 26. heinäkuuta kirjoitukseen. En tästä ota mitään yksittäistä kohtaa sen kummemmin tarkastelun kohteeksi tässä on. Haluaako sen kyllä siihen kirjoituksesta jotain kohtaa esille, mitä ei ole tässä suhteelle? Ei ole tässä vaiheessa. Kävin sen nyt läpi tuossa. Ja sitten se viimeinen 26.7. siitä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Siinähän tuo tekstin alkuosa liittyy nimenomaan tähän syytekohtaan 1 ja tuo viimeinen kappale sitten käsitellään tuon kakkossyytekohdan kannalta. Mitä tulee tuon syytekohtaan 1, niin otan sitä esiin tuon ensimmäisen virkkeen. Muslimit vaarantavat länsimaisen elämänmenon. Siinä ei sen huomioon täsmennetä tai rajata, että minkälaiset muslimit, mikä muslimiryhmä, vaan todetaan yksi kantaa, että muslimit vaarantavat länsimaisen elämän. No siis kaikki muslimit. Ei tuosta sen enempää. Kysymyksen kommentti tähän. Kiitos puheenjohtaja. Tuossa aikaisemmin hyvin seikkaperäisesti todistin sen, että miksi tämä väite, minkä esitin, niin pitää paikkaansa. Ja samalla sanoin, että sitä ei saa kääntää mielivaltaisesti niin päin, että kaikki muslimit syyllistyisivät näihin tekoihin, mitä Euroopassa on tapahtunut. Mutta nämä henkilöt, jotka ovat tehneet näitä terroritekoja, he eivät ole kristittyjä. He ovat muslimeja. Ja sen vuoksi en pysty nyt tähän terroristiaaltoon, mikä on tapahtunut Euroopassa, niin en pysty valitettavasti viittaamaan siihen millään muulla termillä kuin tämän uskontokunnan edustaja, koska niitä he ovat olleet, ja iskut on tehty Allahin nimissä. Jos meillä tapahtuisi sellaista, mitä vaikka esimerkiksi Intiassa, että siellä taas niin kun heidän uskontojen
edustajat ovat tappaneet merkittävästi esimerkiksi muslimeja ja myöskin kristittyjä, niin silloin ainut termi, millä voisin viitata, olisi niiden uskontojen edustajat, hindut esimerkiksi. Mutta eurooppalaisessa kontekstissa ne väkivallan tekijät ovat murskoprosentein, ovat olleet juuri muslimeja. Mutta meistä jokainen pystyy sen ymmärtämään, että kaikki muslimit eivät sillä tavalla tee. Ja voin sen myöskin ääneen sanoa, jos niin kun siitä epäselvyyttä on, että tietenkin näin, ja itselläkin on muslimiystäviä. No niin, ja sitten oli vuorossa henkilötodistelu, eli teidän... Puheenjohtaja, jos sopii tähän, niin on syytä ottaa kaksi liittyä vielä tuo viimeinen kappale tuosta kirjoituksesta, jos käytään sekin saman tien läpi. Eli tuo virke, joka kuuluu, että voisivat muslimit kirjoittaa pedofiiliprofeettaansa, joka antaa oikeutuksen meidän eurooppalaisten teurastamiselle vain, koska emme halua onnistua Allahille tuolle hirviölle. No ensinnäkin se, mitä Tynkkynenkin tuossa toi esiin, että tämä on kysymyksen muotoon puettu. No, se on puettu kysymyksen muotoon, että voisivatko muslimit kirota, mutta sitä ei esittää kysymyksenä, vaan nimenomaan suorasanaisena väitteenä, että on pedofiiliprofeetta ja Allah on hirviö, ja nämä syntenkistyksen mukaan ovat selkeästi tällaisia loukkaavia lausumia. Mutta ei tästä sitten sen... Haluatteko tuolla lisätä sitten siitä, jo tuossa mainitsitkin, että on vielä jotain? Kiitos puheenjohtaja. Oikeastaan niin kun kävin nämä kohdat läpi, esitin hyvin monessa kohtaa, että syyttäjän on tarkennettava tai kerrottava, mitä hän tarkoittaa. Yhtään vastausta tähän mennessä en ole saanut, mutta viimeistään tässä kohtaa vaatisin kyllä vastausta siihen, että kun historiallisesti pystytään selvästi osoittamaan, että Muhammadilla oli 9-vuotias vaimo, ja me molemmat, syyttäjä sekä minä, asumme Suomessa, ja meidän käsityksemme mukaan tämän ikäisen tytön kanssa naimissa oleva henkilö, niin tämä on pedofiiliaa pahimmillaan. Minkä takia tämä fakta on loukkaava? Nyt haluaisin tähän vastauksen syyttäjältä. En tiedä, voiko oikeudenkäynnissä niin kuin näin päin tehdä, mutta minun mielestä olisi kohtuullista kuulla se, koska ihan faktan esittäminen voi olla väärin. Minä en lähde tällaiseen väittelyyn. Joo. Tässä nyt on oikeudellista arviointia syyttäjä esittää omansa tyyppinen omansa ja oikeus tekee sitten omansa. Täällähän näytetään tahko kuitenkin asiassa, että kyllä. Syyttäjällä. No niin, sitten teidän kuuleminen todistelutarkoituksessa. Aika paljon tuossa jo kerroittekin, mutta vieläkö haluatte jatkaa? Tämä on sitten se osuus, minkä myös käräjäoikeus on ollut. Voitteko lyhyesti vielä selittää, mitä nyt tapahtuu ja mikä tämä seuraava asioiden merkitys on? No osassa? Se on se, että te kerrotte meille, että miten te perustelette tätä käsitystä tähän kiistämiseen ja tavallaan niitä perusteita, mutta aika laajasti se kyllä tuli tuossa jo, että ennenkö tarpeen sitten enää sitä meitä syyttäjää. No syyttäjällä ei sinänsä kysyttävä, että kysytään, että te kerrotte tuossa oman näkemyksenne ja tämä on sinänsä riidaton tämä tausta, eli mitä te olette tehneet, ja kyse on vaan sitä oikeudellista arvioinnista. Syyttäjällä on sitten tietty näkemys, teillä on tietty näkemys, ja oikeus sitten pohtii, että omaksuuko jommankumman näkemyksen vai jonkin muun näkemyksen, mutta että lähinnä jos teillä nyt on jotain sellaista, mikä jäi vielä sanomatta tuossa edellisessä puheenvuorossa ne asiaesittelyssä, niin nyt on sitten paikka sanoa, jos vielä jotain. Ja sitten myöskin loppupuheenvuorossa teillä on myös mahdollisuus. Voitteko sanoa, että mitä nyt tästä hetkestä eteenpäin, mitkä ovat vielä ne vaiheet, me tullaan käymään oikeudenkäynnin aikana, että osaan niin kuin ehkä hahmottaa, että jos tähän kohtaan olisi sopivaa sanoa vielä jotain. Lopupuheenvuorot on sitten seuraavaksi. Ja niin jos tämä skipataan nyt yli, että tässä ei tule mitään. Niin. Okei. Okay. Että tuskin siinä teidän oikeutta loukataan, jos skipataan se yli, koska tehän puhutte sitten kertoa sen koko asian, mitä haluatte, niin siinä loppupuheenvuorossa. Oletteko sitä valmistellut ja viedään alkuun? Voitaisiin pitää jonkunlainen tauko, että nyt kun olen kuullut sen, että mitä syyttäjän sanotte ennen kaikkea, että millä tavalla hän ei sitten ole niin kuin vastannut niihin väitteisiin, mihin pyysin niin kuin vastausta tai tarkennusta, niin sen pohjalta voisit vielä hioa tuota mun loppupuheenvuoroa. Et voisin pyytää sitten, että pidetään, kuinka pitkä se tauko voi olla? No ihan miten, ei nyt ehkä tuntikausia, mutta joku puoli. Se puoli tuntia on ihan hyvä kyllä, että
siinä voi ottaa sitten varmaan, täällä pystyttäisiin syömään, ostaa jotain, että voi samalla vähän. Joo, tuolla alhaalla on ruokana. Ja tuota, tai me voitaisiin pitää, että ehkä olisiko sitten tuonne 11 asti, siinä tulisi 40 minuuttia, että jos te käytte jotakin syömässä, ja sitten tuota, tuosta virastomesta, jota voitte kysyä, jos löytyisi joku rauhallinen huono, missä te pysytte. Tietokoneen kanssa sitten vetämään ajatuksia yhteen. Joo. Koska se on tärkeä vaihe oikeudenkäynnissä, niin kuin oli puhetta silloin aikaisemmin. Joo, niin oli. Puheenvuorovaihe, että siinä niin kuin sitten tiivistetään tätä asiaa. Ja... Joo, joo. Tämä kuulostaa minulle oikein hyvältä. Joo. Pidetään tuota, taukokello 11 saakka ja jatketaan sitten niin loppupuheenvuorolla. Ja järjestys on se, että ensin pitää syyttää loppupuheenvuoro ja sitten viimeinen puheenvuoro rikosoikeudenkäynnissä on vastaajalla. Joo, kiitoksia paljon. No niin, kohta ymmärtääkseni tapahtuu. No, mä sulla ei tapahtuu. Kiitos. Kohta jatketaan. Tosiaan nyt lähden tekemään tuon loppupuheenvuoron loppuun sen pohjalta, mitä äsken kuultiin. Sitten palataan asiaan, otetaan vähän energiaa, niin nyt päätän lähetyksen siksi aikaa. Mutta kiitoksia, kun olette olleet mukana. Ja tämä on ollut mulle kyllä positiivinen kokemus, ja tuntuu, että olisi pitänyt olla pelottavan pitää oikeuden käydä, mutta täällä asiat on hoitanut kyllä tosi hyvin. On hyvä tuomari ja hyvä syyttäjä ja kaikki on ollut asiallisia. Palataan hetken päästä. Anteeksi, kello 11 sitten jatkuu tämä. Moi moi! Joo, kyllä siinä jotakin sä et rakennettu tuossa siinä äänessä. Joo. Kuka kauan arvioisitte, että teidän loppupuheenvuoro on tässä? Että tarviiko tavallaan antaa semmoista aikarajoitusta sitten, että... Olisiko suurin piirtein yhtä kauan tuo asia sitten? Olisiko jotain semmoista? En ole vielä osaa arvioida, mutta tässä ei kyllä tekstiä ole niin paljon, mutta sitten lähinnä se, että mitä siinä tulee mieleen niin kuin sitten samalla, että kun mä en ole näitä kaikkia kirjoittanut tekstin muotoon. Mutta uskoisin, että on lyhyempi huomattavasti, mitä se, kun silloin laajasti käsittelee ne molemmat syytteet, niin uskoisin, että on lyhyempi. Olisiko kohtuutonta antaa teille aikarajoitukseksi tunti? Jos niin päätätte, niin minä kyllä siihen tyydyn. Voi olla, että lyhyemminkin sen hoidan sitten alta pois. Joo. No niin, lähdetäänpä sitten siihen vaiheeseen, ja tuossa syyttäjä voi aloittaa. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Allekirjoittamalla ei monta minuuttia tässä mene. Totean ensinnäkin, että tuo syytteen kummankin teonkuvaus, niin kuin aikaisemmin totesin, sisältää siellä kummankin syytekohdan lopussa jo syytteen oikeudellisen arvioinnin siitä, minkä vuoksi, millä perusteella tämän tyyppisen kirjoitukset täyttävät, kun pääsin rikostunnusmerkistä lähteä niitä siellä esitettyjä seikkoja toistamaan, enkä toista sitä, mitä tuossa asiaesittelyssä lausuin. Totean vain sen yhden yksittäisen mielestäni tärkeän seikan, että nämä rikokset tosiaan eivät edellytä tarkoitustahallisuutta. Eli ei ole merkitystä sillä, että mikä kirjoittajan tarkoitus on ollut, vaan olennaista riittävää on se, että tekijä on tietoinen kirjoitusten tunnusmerkistöjen mukaisesta sisällöstä, luonteesta, siitä, että ne ovat panetteleviä, herjaavia ja niin edelleen tai muuta sellaista. Sen lisäksi oikeastaan haluaisin nyt vain todeta, kiinnittää oikeuden huomiota siihen seikkaan, mikä oikeasti tietysti tietää, että olemme sikäli onnellisessa asemassa, että emme ole ensimmäistä kertaa tällaista asiaa käsittelemässä Suomessa, vaan näitä on paitsi alioikeustasolla nyt viime viikkoina käsitelty useillakin paikkakunnilla ja oikeudella tietysti halutessaan mahdollisuus hankkia muokin huomiot käyttöönsä, niin ennen kaikkea tässä merkille pantavaa tärkeää on, että asia on käsitelty korkeinta oikeutta myöten, siis vastaavaa asiaa, korkea myös antanut ratkaisussa numero 58 vuonna 2012, jossa kysymys on näistä molemmista rikosnimikkeistä. Siinä tilanne oli se, että käräjäoikeus ja hovioikeus
eivät tuominneet molemmista nimikkeistä, mutta korkeimmassa oikeudessa näin sitten kuitenkin kävi. Että nämä molemmat nimikkeet luettiin tuon kirjoittajan syyksi. Siinä oli kysymys eri ihmisryhmään liittyvistä lausumista, mutta tuolla ratkaisulla on huomattava merkitys nimenomaan, kun pohditaan sananvapauden suhdetta näihin rikostunnusmerkistöihin. Eli sananvapaus on valtavan tärkeä arvo. Sitä ei tule rajoittaa yhtään enempää kuin aivan ehdottoman välttämätöntä. Lainsäätäjä on nämä tunnusmerkistöt säätämällä halunnut osaltaan osoittaa, että missä ne rajat kulkevat, ja viime kädessä se rajojen määrittäminen tietenkin jää oikeuskäytännön tehtäväksi, ja korkea oikeus on mielestäni hyvin seikkaperäisesti arvioinut ja sitten asettanut sen rajan tiettyyn paikkaan. Tuossa korkeamman oikeuden mainitussa ratkaisussa on käyty läpi Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisukäytäntöä tämän kaltaisissa asioissa ja pohdittu noiden siinä asiassa esitettyjen lausumien sisältöä ja päädytty sitten tiettyyn lopputulokseen. Ja mielestäni tuossa ratkaisussa on hyvin paljon yhteneväisyyksiä tähän meillä nyt käsiteltävänä olevaan asiaan. Otan sieltä ihan yhden yksittäisen kohdan esille tuon korkeimman oikeuden ratkaisun osalta. Siellä on tuollainen numerointi, kappalekohtainen numerointi, ja siellä kohdassa kappaleessa 21 alussa todetaan tällä tavalla, että korkeaoikeus toteaa, että kysymyksessä on väitteet, joiden mukaan profeetta Muhammad on pedofiili, islam pedofiili on pyhittävä pedofiiliuskonto ja pedofiilia on lähin tahtovat sekä sisällöltään että erityisesti ilmaisutavaltaan kohdataan herjaaminen ja häpäisyyden. Tämä ilmaisujen vuonna on ilmeinen sellaisenakin, joille niiden kohteet eivät ole tyhjiä. Kysymys ei sitten ole ollut pelkästään uskonnon ja siihen liittyvien ilmiöiden asiallisesta arvostelusta, kärjekkäitä loukkaavia tai provosoivia ilmaisuja käyttäen, vaan sen laatuisesta herjaavasta hyökkäyksestä islamia ja sen pyhänä pitäviä kohtaan, jonka ilmaisesti muslimit ovat voineet perustellusti tuntea joutuneensa oikeudettoman ja loukkaavan hyökkäyksen kohteeksi. Tuo mielestäni pätee erittäin hyvin tähän meidän käsiteltävänä olevaan asiaan. Lisäksi tuosta korkeimman oikeuden ratkaisusta saadaan hyvin johdatusta sitten mahdollisen rangaistuksen osalta, jos käräjäoikeus päätyy tässä syyksi lukemaan ratkaisuun. Tuossa korkeimman oikeuden asiassa näistä samoista nimikkeistä tuomittiin vastaajalle yhteensä 50 päiväsakon sakkorangaistus. Ja mielestäni sitä suuruusluokkaa rangaistuksen tulisi tässä eri tapauksessa olla, mikä oikeus nämä nimikkeet tynkkysen syyksi lukee. Samassa linjassa mielestäni on ollut ja samaa linjaa ilmentänyt tuo hiljattain Tampereella annettu tuomio, jossa kysymys oli pelkästään kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Siinä lähdettiin 30 päiväsakkoon ja tuomioistuin siinä avoimesti perusteli, että rangaistus olisi ollut 40 päiväsakkoa, mutta sitten eräistä siihen asiaan liittyvistä syistä siihen sitten vähennettiin tuota rangaistusta sen 10 päiväsakon verran. Oikeastaan tässä ryhmäkäsikössä oli se, mitä syyttäjällä enää oli asiassa sama asia. Ja minun puolestani on kyllä. Sitten Tynkkynen, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Aloitan siitä, mihin syyttäjä tässä äsken jäi. Viittasitte tähän 2012 vuoden päätökseen. Se on eri kuin oma käsittelyni. Se käsittely liittyy rotunäkökulmaan ja se ei ole läsnä omassa käsittelyssäni millään tavalla, vaan olen hyvin seikkaperäisesti perustellut sen, kuinka kyse on nimenomaan poliittisen ideologian arvostelemista ja kritisoinnista, joka on vastaan sitä, mitä omat arvoni ovat ja ennen kaikkea, minkälaiset edellytykset minulla on elää tässä maailmassa, jos tuollaiset arvot leviävät myöskin tänne Suomeen. Sellaisia arvoja noudatetaan kaikilla tasoilla islamilaisissa yhteiskunnissa ja useissa maissa maailmassa. Ja näissä maissa kaltaisia ihmisiä hirtetään, tapetaan, telotetaan. Syyttäjä, te tässä
juuri kerroitte, että teille sananvapaus on tärkeä arvo. Te olette juuri tekemässä tässä työtä sen eteen, että sananvapautta rajoitetaan. Ymmärrän roolinne tässä käsittelyssä, mutta te olette tällä hetkellä tekemässä työtä sen eteen, että Suomessa sananvapautta rajoitetaan ja erilaisia arvoja ja ideologioita ei pysty enää vastustamaan, että se sanomisen vapaus kaventuu. Viittasitte 2012 päätökseen ja koitte, että siinä on yhteneväisyyksiä omaan tapaukseen, mitä juuri nyt käsitellään. Tässä 2012 vuoden käsittelyssä, niin kuin sanoitte, niin siinä sanottiin sekä se, että Muhammad on pedofiili, sekä että islam on pedofiilian pyhittävä uskonto. Ja haluaisin muistuttaa tuomaria, että se asia, minkä itse olen sanonut ääneen, on se, että minun mielestäni 9-vuotiaan tytön kanssa aikuinen mies, kun on yhdessä, niin silloin hän on pedofiili. Mutta minä en ole väittänyt, että islam on pedofiilian pyhittävä uskonto. Ja näin ollen tapaus on eri. Odotin tässä syyttäjän loppupuheenvuorossa, että syyttäjä perustelisi hänen minun omiin teksteihini upottamansa motiivit sekä henkilökohtaiset mielikuvansa, jotka ovat päinvastaisia niille, mistä olen itse kirjoittanut. Syyttäjälle ei näyttänyt riittävän, että teksteistä ei löydy väitettä, että mielestäni ihmisiä pitäisi poistaa maasta uskonnon perusteella, mutta hänelle ei näyttänyt riittävän myöskään se, että sen lisäksi, että tällaista väitettä ei kirjoituksissani löydy, sen lisäksi myös ääneen yli 5 kertaa varmasti sanoin, että en halua ihmisiä poistettavan maasta heidän uskontonsa perusteella. Syyttäjä ei aikaisemmassa tässä ennen taukoa olevassa käsittelyssä syyttäjä ei keksinyt, millä muilla tavoilla islamia voisi kitkeä Suomesta kuin ihmisiä uskonnon perusteella poistamalla, mutta se on hänen ideansa ja itse irtisanoudun siitä ideasta jyrkästi. Samaan aikaan, kun kokoomuksen kansanedustaja Kimmo Sasi haluaa, entinen kansanedustaja Kimmo Sasi halusi lisätä poliittis-ideologisen uskonnon islamin vaikutusta Suomessa sallimalla sharia-lain osittain, minä puolestani haluan kitkeä sitä Suomesta. Mielestäni poliittiset näkemykset ja niiden pohjalta esitettyjä vaatimuksia molempiin suuntiin on kohdeltava yhdenvertaisesti. Molemmat ovat poliittista vaikuttamista. Halutaan islamia enemmän Suomeen tai vähemmän kaikissa sen muodoissa. Haluan tuoda meidät kaikki samalle sivulle siitä, että semmoinen mielikuva ei pääsisi vallalle, että jotenkin hyväksyisin kaikenlaisen puheen. En missään nimessä. Mielestäni on olemassa selvästi rasismia, on olemassa muukalaisvihamielisyyttä, mutta minun kirjoitukseni eivät edusta sellaista. Esimerkiksi sellaiset kirjoitukset, mitä on käsitelty oikeudessa lähiaikoina, kuten että afrikkalaisia pitäisi pakkosterilisoida. Minun mielestäni tämä näkemys on aivan järkyttävä. Se näkemys on rasistinen ja se on tuomittava. Ja minä en koskaan pystyisi allekirjoittamaan tällaisia näkemyksiä. Mutta kaikki maahanmuuttoon ja islamiin liittyvä kritisointi ja arvostelu ei ole rasismia tuomittavaa vihapuhetta. En tiedä montakaan ihmistä Suomessa, joita vastaan kaikki nämä 3, MV-lehti, magneettimedia sekä natsien patriottilehti, ovat hyökänneet niin voimakkaasti ja niin monta kertaa kuin minua vastaan. Niitä juttuja on paljon ja nämä kaikkein tuntemat julkaisut eivät voi hyväksyä suvaitsevaa asennettani maahanmuuttajakohtaan, jotka pelaavat samoilla pelisäännöillä kuin minäkin.
nämä julkaisut jopa jollain tavalla pitävät minua niin sanottuna suvakkina, jota he arvostelevat ja halveksivat. Ja ei löydy Suomesta montakaan ihmistä, josta olisi kirjoitettu niin monta pilkkaavaa julkaisua noihin lehtiin minusta kuin kuin minusta on kirjoitettu. Minun maahanmuuton tai islamin ongelmien esiin nostaminen tai niiden kovakin kritiikki on epärehellistä leimata rasistiseksi tai muukalaisvihamieliseksi ja sen pohjalta katsoa loukkaavaksi, solvaavaksi ja panettelevaksi. Tällaisten teonkuvausten lukeminen suoraan sanottuna loukkaa ja loukkaa syvästi. Ja ainoa kerta, kun tätä ennen olen ollut oikeuden istunnossa, oli se, kun mä puolustin lukioaikana mun afrikkalaista ystävää Lukudua. Te voitte löytää tämän tapauksen. Se käytiin Kokkolan oikeustalolla. Häntä oltiin yritetty hakata ja minä olin todistajana tuossa oikeudenkäynnissä. Ja sen perusteella, että mä todistin, mitä mun afrikkalainen ystäväni, hänen syytteensä raukesivat. Ja rasisti tai muukalaisvastainen ihminen ei ikinä menisi tekemään mitään sellaista. Ja koko tämä lähtökohta, mikä tässä teon kuvauksessa on takana, niin se on aivan kamala. Ja se on aivan päinvastainen sille, mitä olen. Ja siitä lähtökohdasta tulkittuna on saatu aivan kamala mielipidevaino minua kohtaan. Tai tämmöinen poliittinen vaino. Ei ole mukavaa toimia poliitikkona ajassa, jossa joutuu omakohtaisesti kokemaan islamin haasteet. Me järjestettiin perussuomalaisten nuorten kanssa vuonna 2015 niiden Charlie Hebdon iskujen jälkeen piirustuskilpailu sananvapauteen liittyen. Koska me koettiin, että se mitä Euroopassa tapahtuu, että se on jotain niin järkyttävää, että samaan aikaan kun ihmiset miettii, että mitä ne voi sanoa, niin meidän täytyy olla niin kuin edelläkävijöitä ja laajentaa sitä tilaa. Se ei voi mennä niin, että siinä kohtaa, kun tapahtuu toinen karmeampia iskuja, niin ihmiset miettii vaan enemmän, että miten me voidaan tuomita niitä. Se on ihan älytön lähtökohta. Mä en voi ymmärtää, että miten me ollaan edes tultu sellaiseen Eurooppaan. No me järjestettiin tää kilpailu, mutta me jouduttiin keskeyttämään sen takia, että meidän puolueen turvallisuudesta vastaava henkilö kertoi meille tilannekuvan. Eikä me haluttu ottaa mitään riskejä. Ja sen jälkeen puoluetoimiston turvatasoa jouduttiin nostamaan. Ja muistan vieläkin sen, kun otin viikon pois puoluetoimistolta tehden töitä etänä. Ja ei se tunnu mukavalta, mutta vielä vähemmän mukavalta tuntuu se, sen jälkeen, kun joutuu kokemaan itse asioita, niin sitten syytetään siitä, että sä sanot mitä asioita ääneen. Globaalisaation myötä myöskin ne haasteet, mitä me kohdataan, niin ne on myöskin globaaleja. Ja globaalisaation myötä me myöskin joudutaan islamisaation ja islamin kanssa keskenään kosketuksiin aivan eri tavalla. Ja se tuo mukanaan paljon länsimaille vieraita asioita. Ja moni on niihin herännyt. Ja tässä muuttuneessa maailmanajassa Euroopassa on herätty siihen tilanteen vakavuuteen ja alettu puhua islamin ongelmista ääneen, vaikka sitä pelätään. Ja mä en vieläkään usko, että mä oon tässä tilanteessa, koska mä oon niin tarkkaan harkinnut niitä, että tämä kiihotuspykälä ei koskisi minua siinä kohtaa, kun mä arvostelen islamia, mutta mä oon tässä. Mutta moni muukin pelkää, että miten islamista voi kirjoittaa. Ja te, arvoiset oikeuslaitoksen edustajat, te olette siinä haastavassa tehtävässä, että teidän on määriteltävä näitä rajoja. Mä toivon, että te ajattelette ihmisoikeuksia, meidän eurooppalaisten turvallisuutta ja meidän sananvapautta.
toivon teiltä laajaa sananvapautta, mutta ennen kaikkea mä toivon teiltä yhdenvertaista kohtelua esitettyjen mielipiteiden suhteen. Jos muut sanoo radikaalimpia asioita kuin minä, niin mun mielestä mua ei tule tuomita esimerkiksi viiteryhmääni kuuluvien mielikuvien perusteella, mitä se saattaa herättää, vaan sen perusteella, mitä ne itse tekstit sanoo, tai mitä ne on sanomatta. Alan Salehsan kirjoittaa suosittua blogia Iltalehden sivuilla, ja hänen minua pidemmälle menevistä vaatimuksista huolimatta, hän ei ole rasisti, tai hän ei ole kansankiihottaja. Ihan lyhyesti siitä, että kuka hän on. Hän on työskennellyt muun muassa Suomen ulko- ja sisäasiainministeriössä, maanpuolustuskorkeakoulun strategialaitoksella sekä eri yliopistoissa, tutkimuslaitoksissa Suomessa sekä kansainvälisesti. Ja hän toimii analyytikkona lukuisille eri kansainvälisille televisiokanaville ja think-tankeille. Tämän Alanin erikoisalaa ovat Lähi-Itään, Pohjois-Afrikkaan liittyvät uskonnollis-poliittiset teemat, maahanmuutto, ihmisoikeudet, terrorismi, rasismi sekä kulttuuriasiat. Alan Salehsari, tämä henkilö, jonka esittelen juuri, hän kirjoitti eilen 10. tammikuuta kirjoituksen, jossa hän sanoi, ketä poistaisi maasta ja menisi selvästi pidemmälle vaatimuksissaan kuin minä, ja minä istun tässä. Ketäkö nykyinen taukoa, pystyttekö vähän rauhoittamaan? Pystyn jatkumaan, jos mä romahdan, niin sitten mä pyydän kyllä itseäni, että mä lopetan tähän ja pidetään taukoa. Mutta toiseksi pystyn jatkamaan, mutta mä toivon, että ymmärrätte, että mä en pelkästään poliittisesti, vaan tämä menee myöskin aika kovalla tavalla tunteisiin itselläni. Mä ajattelin vaan, että pystytte keskittymään siihen teidän asiaan, että olette tunteiden vietävänä, että pitää taukoa. Mulla on tässä niin hyvät muistinpanot, että niitä jatkamalla mä pystyn niin kuin menemään eteenpäin. Ja hän esitti niitä vaatimuksia. Ja siinä hän oli samaa mieltä, kun hän vaati, että mikrin käytäntöä tulee tehostaa. Niitä minäkin olen vaatinut. Hän vaati niitä omasta näkökulmastaan. Tässä on suora sitaatti hänen eilisestään kirjoituksesta, jonka voitte kaikki lukea. Ensinnäkin minusta oleskelulupa pitäisi poistaa kaikilta niiltä, jotka ovat anoneet Euroopasta turvapaikkaa, mutta heti sen saatuaan vierailutkin omassa maassaan. Virkamiehillä pitäisi olla oikeus tarkistaa pakolaisten matkustustiedot lentoyhtiöltä tai muuta vastaavalta tahot. Tässä on yksi poliittinen vaatimus, ja täällä mä tarvitsen osoittaa sen, että itsekin olen, mun vaatimus Mikrin suhteen tässä oli se, että ne päätökset, jotka on tehty ennen kuin maalinjaukset uudistuivat, että ne päätökset voitaisiin ottaa uudelleen tarkasteluun, jotta ne ihmiset, joilla ei ole tarvetta enää turvaan täällä Suomessa, jotka voivat palata maahan, että he voivat palata maahan, ja me käyttäisiin tätä meidän niin kuin apua antavaa järjestelmää oikein, ja niille ihmisille, jotka sitä oikeasti tarvitsevat, koska niitä löytyy. Se on se minun vaatimukseni, hänellä on eri vaatimus, mutta se, että vaaditaan Mikrin käytäntöä ja tehostamista, se ei ainakaan voi olla rikos, hän on vaatinut. Mutta sen jälkeen Alan esitti vielä tiukempia vaatimuksia, jotka selvästi ylittää mun vaatimuksen ja ilmailmi. Mä oon itse sanonut suora sitaatti, niin kuin aikaisemmin luettiin. Ajattelumaailmaa ei ole mahdollista kieltää, eikä sellaista Suomen kaltaisessa länsimaisessa sananvapausvaltiossa pitäisikään tehdä. Ikinä! Sen lisäksi, että syyttäjän esille nostamassa teksteissä niin ei missään kohtaa väitetä, että jos ihminen on muslimi, hänet mielestäni pitää poistaa maasta hänen ajattelunsa tai uskontonsa perusteella, ajattelun tai uskonnon. Olen myös hyvin selväsanaisesti itse omalla suulla kertonut ääneen, että ihmistä ei pidä poistaa sillä perusteella, että hän on muslimi tai mitä tahansa muutakaan uskontokuntaa. Iranilaistaustainen Salehzade sen sijaan ylittää minun vaatimukseni selvästi eilessä Iltalehden blogikirjoituksessaan, ja nyt tulee suora sitaatti. Lisäksi täältä pitäisi poistaa ne poliittisen islamin kannattajat,
shiat tai sunnit, eli nämä islamin kaksi päähaaraa, jotka ajavat Eurooppaan sharia-lakia. Voiko, no en sano. Erityisen vaarallisia ovat NS-parattomat islamistit, jotka ajavat poliittisen islamin ideologiaa demokraattisen naamarin takaa. Ja hän kirjoittaa vielä, palauttaisin myös kaikki sellaiset, jotka eivät osaa noudattaa länsimaalaisia sääntöjä, liittyen muun muassa naisten tasa-arvoon. Mitään tällaista mä en ole esittänyt. Tämä menee paljon pidemmälle kuin omat vaatimukseni. Toivon, että ymmärrätte samalla tavalla, kuten tämän iranilaistaustaisen tutkijan, minua radikaalimmat näkemykset eivät ole kiihottamista kansanryhmää vastaan, niin eivät ole myöskään minun häntä kevyemmät näkemyksenikään. Ennen kaikkea toivon teiltä yhdenvertaista käsittelyä, vaikka minulla ei olekaan iranilaistaustaa. Näkemyksiäni tulee arvioida näkemyksinä ihonväristä riippumatta. Ja mä vielä viimeisen kerran, nyt toi teksti sussa loppuun, mä pystytään jatkaa loppuun, sit mä lopetan, mutta mä yritän ainakin. Mä vielä viimeisen kerran tahdon kysyä teiltä, että tällä hetkellä, kun Euroopassa käydään jihadia, yhä sotaa meidän arvojemme vastaan, ihmisiä, viattomia ihmisiä telotetaan ympäri Eurooppaa rekkaiskuin, kesken Jumalan palveluksen nämä pari muslimia menee sinne ja viiltää tältä katolilta papilta kurkun auki kesken Jumalan palveluksen. Tai se sananvapaus, mikä meillä on tärkeää, mitä ylläpitää esimerkiksi pilapiirtolehdet, kuten Charlie Hebdo, heidän toimitukseen isketään ja muistaakseni 12 ihmisestä raasti telotetaan. Oli kyse Berliinin joulutorista, minne ajetaan. Oli kyse Nitsasta, missä ajetaan ihmisten päälle siellä kadulla. Ihan vaan ajetaan ja telotetaan ihmisiä. Oli kyse Tanskassa pidetystä Lars Vilksin sananvapaustilanteesta, missä hänet yritetään telottaa, mutta sivullisia kuolee. Lars on valvonnassa. Oli kyse lehdistönvapauteen liittyvistä asioista, mitä kohtaan on hyökätty, kun tämä Jyllands Posten julkaisi sen piirroksen. Ja sen jälkeen tämä henkilö on joutunut olemaan ympärivuotokautessa valvonnassa koko ajan. Kun tätä tapahtuu, niin voiko olla väärin, että me arvostellaan, ja kovinkin sanoen arvostellaan islamia. Meidän länsimmästä kontekstista ennen kuin nämä asiat on mennyt niin kuin pidemmälle. Toki me nytkin ollaan alettu jo tottumaan askel askeleelta siihen näihin karmeuksiin, mitä tapahtui. Ja meillekin se oli Suomessa ihan ok, että meidän joulurahat julistettiin rekkojen suojaamana. Mutta jos me oikeasti sijoitettaisiin itsemme siihen kontekstiin, missä nämä todelliset arvot ovat valtavirtaa, missä ne ei ole vielä niin kuin kasvamassa ja vaan niin kuin osittain segregoituneilla alueilla toteutumassa, niin minä voisin kertoa, esimerkiksi te, arvoisa tuomari, te ette istuisi siinä paikassa. Joissakin näissä valtioissa teidät pidetään rangaistavaksi sen vuoksi, että teillä näkyy niin paljon alueita. Tässä tilassa oleva yleisö, naiset ja miehet eivät voisi olla samassa tilassa. Ne ovat semmoisia arvoja, mistä me puhumme. Me puhumme juuri siitä, että islam näkyy kaikilla yhteiskunnan tasolla, mitä minä en halua. Tai kun me puhumme niistä, sitä Berliinin iskusta, niin ei ollut kyse vaan niistä iskiöistä, vaan niin kuin uutistoimistot kertoivat, niin belgialaiset, nämä lähiöt, jotka, nämä muslimilähiöt, niin näissä lähiöissä suojeltiin näitä terroristeja. Ei ollut kyse siitä, että vain yhdet ihmiset tekee, vaan valitettavasti se islamisaatio oli edennyt siellä niin pitkälle, että se yhteisö suojeli niitä tekijöitä. Ja en mä niinku, en mä poliittisena päättäjänä, en ihmisenä, en seksuaalivähemmistöön kuuluvana henkilönä, jota vastaan nämä arvot on. En mä kristittynä, joka ei usko Allahiin, joka ajattelee, että ne on hirveitä asioita, mihin hän kehottaa.
seuraajaa tekemään. En mä voi oikeastaan puolustautua tämän enempää. Mutta muistakaa vastuunne. Te olette määrittämässä jälleen kerran, mistä me voimme puhua. Toivon, että teille länsimaiset arvot, sananvapaus, ihmisoikeuksien puolustaminen, että ne ovat tärkeitä asioita. Ja kiitän kuvausluvasta, että suomalaiset pystyvät tätä vapaasti arvostella. Ja kiitän siitä, että olen tullut itseäni näin laajasti puolustaa. Kiitos. Tässä tuli niin paljon asiaa, että käräjäoikeus ei tänään ratkaise tätä asiaa, vaan tuota tuomio asiassa annetaan maanantaina 16. tammikuuta. Kysyn vielä, Tynkkynen, teiltä teidän tulotietonne viimeksi vahvistetun verotuksen perusteella. Teidän nettotulo on ollut 2116 euroa. Onko siihen tullut olennaisia muutoksia? Anteeksi? 2116 euroa käteenjäävä osuus kuukaudessa. Viimeksi valmistetun verotuksen perusteella. Onko se nyt muuttunut, kun te olette opiskelijat? No, tällä hetkellä mun tuloni on 0 euroa. Eli en ole vielä hakenut, mitä se on tämä opintotukea. Joo. Eli vuodenvaihteesta lähtien niin mun tulot on ollut 0 euroa. No niin, eli tosiaankin tuomioasiassa annetaan silloin maanantaina 16. tammikuuta 2017 ja asianosaisille, eli Tynkkyselle ja syyttäjälle se toimitetaan PDF-tiedostona sähköpostiin kello 13. Ja sitten sen jälkeen julkisuuteen riittää teille Tynkkynen ajaksi 15 minuuttia, että jos sitten 13.15 toimitetaan se sitten. Kuinka aikaisin niin kun lain tai ohjeiden puitteissa se on mahdollista toimia? Ei ole minuuttiin määriä, ei ole laissa määritelty, että voimme sen tässä keskustella. Oliko näin, että tavallaan, että te ette saa niinku lukea, te ette joudu lukemaan lehdestä ratkaisua. Juuri näin. Te itse saatte sen ensin tietää. Joo. Mulla tuolla on koulua, mulla yliopistolla, niin onko näin, että 3.13 on se... Me voidaan muuttaa ajankohtaa. Oli kysymys sitä, että onko kello 13 se niin kuin aikaisin ajankohta, mitä sen voi saada niin kuin teidän osaltanne, että se on valmis? Vai oliko niin, että... Niin. Haluaisitteko aikaisemmin sinä päivänä? Tarkoitan lähinnä, että sen välillä ennen kuin meri alkaa arvittelemaan tästä, niin mun on aikaa harautua. Sitä just tässä mielellä. Eli voitte esittää toivomuksen, minkälainen kelloaika teillä maanantaina? Pystykö siihen saada esimerkiksi vaikka 5 tuntia väliin? Sen voi sitten ajoittaa, että kuinka aamusta se tulee päätös kautta, milloin media saa sen tietää. Onko se mahdotonta? Että jos teille toimitettaisiin se niin kuin vaikka aamulla 9 ja kävisikö sitten? Kello 2 sitten medialle. Sähköpostiosoite oli se, mihin sitä tuli tämä kuvapuntoon. Juuri näin, se vastaamista tuli kaikkia maailmasta. No niin, päätösittely on päätös. Voitte kohta. Voidaan ottaa jo. Thank you.
Oh.